Mukavaa perjantai-iltaa ja tervetuloa seuraamaan EOM-jalkapallolehden ja Kaarinan poikien yhteistuotantona toteutettavaa ottelustriimiä Kaarinan pojat, Salon palloilijat. Kyseessä on kakkosen huippukamppailu vastakkain B-lohkon ykkönen vastaan sarjataulukon viides. Kaapo siis viidentenä, 8 pelattua ottelua maalisuhteella 17-17. Tasan nolla siis tuo suhde, 13 pistettä plakkarissa, kun sitten Salpa lohko kärjessä 3 pistettä enemmän keränneenä, 7 otteluun maali ero plus 8 ja suhde 13-5. Tällä hetkellä tuolla palkitaan Kaapon ansioituneita niin seuraväkeä kentältä kuin kentän ulkopuolelta. Kunniagalleriaan valitaan tänään muutamia uusia nimiä. Mutta me tänään keskitymme otteluun, joka on ei enempää, ei vähempää kuin likipaikalliskamppailu kaarinalaisten ja salolaisten kesken. Minun nimeni on Kimmo Muttilainen ja tänään selostajana ja sitten tänään saadaan nauttia todellisesta asiantuntijaudesta, kun asiantuntijana on tänään ei yhtään enempää eikä vähempää kuin Pauno Pake Kymäläinen ja tervetuloa mukaan. Kiitos. Mukava tulla tänne Kaarinan aurinkoiselle kentälle, jossa on tavallaan sen paikallisottelu alkamassa. Mennään pikemmittä puheitta joukkueiden kokoonpanoihin. Aloitetaan vieraskoreasti Salpasta. Salpalla maalilla tänään Santeri Aaltonen, joka on pelannut aikaisemmissakin ottelussa Salpan maalilla. Hän kantaa erikoista pelinumeroa 8. Puolustuslinja. Vasemmalta 5 Emil Enqvist, toppari 22 Otto Schultz, 3 Pyry Tenho ja oikealla laidalla 16 Jami Siirtola. Keskikentän pohjalla 10 Niko Leskelä ja 27 Juho Montola. Sitten vasen laitahyökkäjä 7 Topias Tiainen, oikea laitahyökkäjä 17 Albion Muratsi ja 10 paikalle numero 2 Valtteri Peltola. Piikissä 18 Elmo Heinonen, joka on 3 pelaamassaan ottelussa viimeistellyt 3 maalia. Kaapo tänään seuraavassa kokoonpanossa maalilla aloittaa 23 Jesse Peltonen. Puolustuslinja vasemmalta 19 Joel Kontkanen, 15 Vili Ruuskanen, 24 Leevi Puputti ja 14 Jani Jussila. Keskikentän pohjalla 18 Mikko Valtanen ja 2 maalia tällä kaudella viimeistellyt numero 27 Mikke Louhela. Kymppipaikalla numero 13, tämän lohkon maalipörssin jaetulla piikkipaikalla oleva 6 maalillaan numero 13 Niklas Kuusio. Sitten vasemmalla laidalla 60 Rami Ojanperä ja oikealla laidalla 31 Elias Mastokangas. Keskushyökkäjänä numero 10 Juho Salminen. Tällaisen miehistön tähän mielenkiintoiseen otteluun lähdetään. Se voidaan sanoa, että Kaapon rivestöstä puuttuu loppukauden ajan joukkueen kapteeni Ilmari Heinonen. Hänet pitää sivussa polvivamma ja sitten myös Joona Jussila olkapäävamman takia sivussa menee leikkaukseen ja toipumisaika. Sitä ei vielä tarkkaan tiedetä. Mutta Kaapolla on laaja rotaatio kaikkinensa mitä käyttää. Nimittäin sopimuspelaajia on kaikkiaan 29 Kaapolla, joten on pelaaja, mistä sitten ammentaa. Myös Salpalta puuttuu merkittäviä pelaajia. Kaarlo Parkkinen ei ole tänään kokoonpanossa, ei myöskään Lukas Gabrielsson. Ja Joakim Latonen, joka 2 ottelussa 3 maalia viimeisteli, ei ole enää ollut Salpan käytettävissä. Hän on ollut TPS:n mukana. Salpa ja TPS hän tätä yhteistyötä tekevät ja tässäkin ottelussa TPS-taustaisia pelaajia Salpalta löytyy. Jos nostetaan esille vaikkapa Valtteri Peltola, Otto Schultz, Jami Siirtola, eli nuoria TPS-taustaisia pelaajia salolaisjoukkueesta löytyy. Panu Kymäläinen, minkälaista ottelua näin ennakkoon tästä odotat? No ennakko niin kuin paikallisottelu, niin tämäkin ottelu on sikäli sen laatuinen. Molemmissa joukkueissa pelaa paljon pelaajia, jotka on tuossa vuosien varrella pelanneet joko yhdessä tai jo vastakkain. Et voisi sanoa melkein, että Salpa on turkulaisempi kuin Kaapo. Tämä lähtökohta on sikäli
hyvä ja mielenkiintoinen, koska tässä niin kuin pelaajat keskenään kukaan ei halua hävitä. Ja se takaa sen, että tästä ottelusta tulee ennakkoon arvioituna. Ja jos pelaajien mentaali vaan säilyy, niin tästä tulee mielenkiintoinen ottelu, jossa kaikki tilanteet toivottavasti ja uskon, että pelataan loppuun asti, joka lisää sitä vauhtia tähän otteluun. Se, että Salpa johtaa tätä sarjaa ja Kaapokin on jo ylemmässä keskikastissa, takaa myöskin sen, että on kakkosen otteluksi tämän pitäisi olla suhteellisen korkeatasoinen. Paljon on puhuttu ennen ottelun alkoa siitä, että Kaapon pärjääminen sarjakärkeä perustuu aika pitkään siihen, miten Kaapo selvittää Salpan erittäin aggressiivisen ja aktiivisen prässipelaamisen, miten sen prässin alta päästään pois. Alevivatko tämän olevan yksi ottelun ratkaisusta? Mahdollisesti. Tähän asti pelatuissa otteluissa, mitä olen Kaapon nähnyt pelaavan, Kaapo pelaa aktiivista peliä. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että se melko ylhäältä pyrkii ottamaan vastustajan kiinni. Aina siis suurin ongelma Kaapolla tulee siinä, että toi alakerta jää usein liian alas, jolloin tuohon alakerran ja keskikentän väliin jää taskuja, johon vastustaja on päässyt pelaamaan. Ja varmasti Salpakin on tästä tietoinen ja tulee käyttämään sitä. Se, miten Salpa tähän otteluun lähtee, on vahvasti hyökkäyspitoinen, koska se on varmasti niin kuin sisäistänyt sen, että tässä ottelussa niin kuin tekemällä maaleja niin tämän ottelun voi vain voittaa. Se on se vanha viisaus ja se on kyllä viisaus myös, mikä pitää paikkansa, kun kaikki alkaa pikkuhiljaa olla valmista ottelun aloitukseen. Aloitusputkon suorittaa sitten Salpa ja Salpalta nimenomaan joukkueen keskushyökkääjä Elmo Heinonen. Pelataan alaspäin, Otto Schultz pelaa heti toppariparilleen Pyry Tenholle. Tenho palauttaa nopeasti sen Otto Schultzille ja Otto Schultz laittaa sitten Santeri Aaltoselle. Ja Santeri Aaltonen lähtee nostamaan peliä aika voimakkaasti ja pitkää palloa tuleekin sitten linjan taakse ja sitten tulee pikajuoksu kilpailu, pallo pysyy alueella. Salpa on samassa vaarallisessa tilanteessa, kunnes sitten Rami Ojanperä ottaa pallon. Pystyy suojaamaan pallon pelaamaan niin, että siitä tulee maalipotku. Se, että Salpa laittaa näitä pitkiä palloja nimenomaan Santeri Aaltoselta, se ei ole mikään yllätys. Siihen kyllä Kaapon pitäisi olla varautunut, niin tämä on toistunut monta kertaa tämän kauden Salpan ottelussa, kun peli on jälleen käynnissä. Sitten laittaa maalivahti Jesse Peltonen pitkää palloa keskialueelle. Salpa voittaa tuon pääpallon, sitten jälleen pitkää palloa uudestaan keskustaan. Pallo tällä hetkellä paljon ilmassa, kun Valtanen pelaa sitten vasempaan laitaan. Sieltä löytyy Ojanperä. Ojanperä pudottaa alaspäin Joel Kontkaselle. Kontkanen löytää Niklas Kuusio, mutta Kuusiolla on vaikeuksia ottaa pallo haltuun. Pallo karkaa sivusta yli. Ja otteluhan käynnistyi noin, sanoisinko, pari minuuttia yli suunnilleen. Eli pari minuuttia ehkä myöhässä annetusta ajasta, ehkä, koska noita palkitsemisia oli sen verran paljon, kun sitten keskialueelta vapaa potku. Annetaan lyhyenä. Löydetään Kuusio. Kuusio pyrkii jatkavan kantapäällä eteenpäin, mutta se ei tavoita omia. Salpa pääsee palloon. Santeri Aaltonen pelaa laitaan. Sitten pelotaan jälleen Santeri Aaltoselle. Aaltonen tällä kertaa laittaa diagonaalisyöttöä, mutta sitten kova kamppailu jo keskialueella. Jussila, ja Jussila revitää sen verran paljon paidasta, että siitä tuomitaan vapaa potku. Jussila rauhoittaa tilanteen, pelaa alaspäin. Sieltä löytyy Leevi Puputti. Leevi Puputti laittaa sitten puolen vaihdon. Puolen vaihto on hyvä, Ojanperä jatkaa sitten Mikko Louhelalla, mutta Louhela ei oikein kunnollista kosketusta palloon saa ja pallo karkaa lopulta Aaltoselle, mutta Aaltonen laittaa pitkää, Kontkanen tsippiä, löytää sitten Juho Salmisen, mutta Salminen on paitsi, jossa onnistuu laittamaan pallon maaliin, mutta tilanteessa Salminen on ennättänyt juosta paitsion puolelle. Joka tapauksessa ensimmäinen paikan puolikas oli avautua Kaapolle, mutta tilanne raukeaa paitsioon. Hieman tunnusteleva alku tässä alkuminuuteilla. Vähän molemmat joukkueet vähän katsellen, että miten molemmat joukkueet lähtevät pelaamaan tähän peliin, kun Santeri Aaltosella vähän vaikeuksia tuon avaamisen suhteen.
toppareille, topparit, jotka levittävät kyllä ahnaasti molempiin laitoihin avaustilanteessa, niin ei pääse pelaamaan, kun pitkää palloa tulee. Kaapo voittaa pääpalloa, niin kakkosessakin ollaan hereillä, mutta sitten käy ahnaasti kiinni Valtteri Peltola. Ja Salpa tulee, kontaktiakin laidatilanteessa on, mutta siitä ei vapaaputkoa tuomita. Lopulta tuomitaan vain Salpalle rajaheitto. Rajaheitto lyhyenä selän kautta, tämä oli ihan harjoiteltu juttu ihan tahallaan. Keskitys tulee pitkänä toiselle alueelle. Salpa pallossa. Puolelta Emil Enqvist. Enqvist antaa laitaan. Keskitys vaarallisesti tulee Vili Ruskasen pään kautta. Pallo Jesse Peltoselle, mutta Jesse Peltosta rikotaan tilanteesta. Kaapo saa vapaa potkun. Aika lailla tunnustelevaa ja pallo on aika paljon ilmassa. Joo, tässä lähdetään tuosta tilanteesta, missä on ollut pallo on Salpan maalivahdilla. Maalivahdilla niin Kaapohan ottaa melko ylhäältä kiinni ja pakottaa Salpan avaamaan ne pitkillä. Salpa on kuitenkin niin kuin perustaitava joukko, joka varmasti on tottunut enemmän pallonhallintapeliin ja pelaamaan sitä peliä alhaalta. Nyt Kaapo ilmeisesti tietää koko Salpan peli-idean, niin pyrkii ottamaan sen jo ajossa kiinni, jolloin on pakotettu pitkään. Pitkät pallot on 50 ja 50 ja nyt on pelattu se 5 minuuttia, ja tässä on hyvin vaikea sanoa, mitä tässä tulee tapahtumaan. Tämä on tätä samanlaista alkua, että saattaa mennä pitkäkin aika ennen kuin avausmaali tulee. No sitten jälleen pelataan, Salpa voi hyökätä, mutta hyökkäys pysähtyy Kaapon puolustukseen. Kaapo lähtee rakentamaan jo vastahyökkäyssä, Louhela laittaa linjan taakse Juho Salmiselle. Salmisella jo paikka lähtee haastamaan. Haastaako? Ei. Siinä Otto Schultz hoitaa tilanteen mallikkaasti. Valtanen löytää sitten Rami Ojanperän. Ojanperä, joka kantaa muuten numero 60, ja se johtuu juuri Kaapon tämän vuoden syntymäpäivistä, nimittäin Kaapo seurana täyttää tuon 60 vuotta. Kun sitten tullaan vuorostaan oikeaa laitaa pitkin, Mastokangas pudottaa Jussilalle. Jussilaa vähän kopautetaan, mutta Jussila pysyy pallossa, löytää Valtasen keskeltä. Valtanen haastaa, löytää Kuusion. Kuusio vähän onnekkaasti saa pelattua pallon Mastokankaalle. Mastokangas takaisin Kuusiolle. Kuusiolla on tilaa nyt sitten tulla oikeaa laitaa pitkin. Keskityspaikkaakin on ja keskitys vasemmalle jalalla tulee ja Salminen pääsee palloon, mutta jatkaja ei siinä ole. Salpa pääsee palloon. Juho Montola sitten pudotetaan alaspäin Santeri Aaltoselle ja Aaltonen laittaa jälleen pitkää palloa, mutta Vili Ruuskanen päinen välissä ja pallo sivusta yli. Se on ollut mielenkiintoinen yksityiskohta, että Kaapon ottaessa suhteellisen ylhäältä tuota linjatasoa, niin se on pakottanut Santeri Aaltosen lyömään sitä pitkää palloa, mutta Santeri Aaltonen, joka itse kertoo, että numero 8 on valikoitunut nimenomaan sen takia, että hän kokee itsensä ikään kuin kenttäpelaajaksi omalla tavallaan, että hän tykkää antaa niitä pitkiä palloja, että ei halua olla mikään numero 1 tai 12, mikä perinteisiä maalivahdin numeroita on, kun sitten keskialueella kova kamppailu, Kuusio laittaa linjan taakse, nyt on hyvä pallo Juho Salmiselle, Salminen on puolittain jo läpi, Salminen pääsee ja takapäin tullaan. Ja kyllä siinä aika lailla rikettä on, Otto Schultz kaataa kyllä takapäin, mutta ei tule tuomiota tuosta tilanteesta, ei uskalla viheltää erotuomari tuosta pilkkoa, mutta kyllä voitaisiin sanoa, että kyllähän sieltä selkään tultiin aika kovakin. Joo, kyllä niin siinä pilkun merkitse täytti kyllä ihan täysin, että Salminen oli pääsemässä läpi ja oli jo laukaisemassa, laukaisuhetkellä työnnettiin selästä, niin kyllä se selvä pilkku oli. Tunnusmerkit täyttyvät, kun peli jälleen käynnissä, Salpan hallussa jälleen sitten Aaltonen. Aaltonen tällä kertaa pelaa vähän lyhyempään tuonne keskialueelle pelaajien välistä, kunnes sitten Salpa tulee vasenta laitaa pitkin. Enqvistin tilanteen kuitenkin puputti hoitaa Jussila. Jussila käyttää Valtasella, Valtanen pelaa Mastokankaalle, Mastokangas tulee, harhauttelee, mutta tila käy ahtaaksi, kun kaksi pelaajaa käyvät hänen kimppuun. Salpa riistää palloon, mutta Mastokangas tulee uudestaan tilanteeseen, riistää pallon omalle joukkueelleen. Louhela pudottaa alaspäin, Jussila laittaa sitten pitkää palloa, tavoitetaan Salmista, mutta Salminen vähän heikossa asennossa tilanteessa ja ei pääse palloon. Sitten laittaa Pyry Tenho palloa, mutta väliin pääsee Louhela, uutta palloa. Palloa tulee, kunnes sitten lopulta Salpa pelaajasta menee päädystä yli. Ruuskanen tavoittelee Salmista, mutta Salminen ei tuohon pallon pääse. Salpa pelaajat pääsevät. Salpa lähtee rakentamaan hyökkäystä. Mujachi.
saa hankittua siitä joukkueelleen rajaheiton. Pitkää heittoa rangaistusalueen niin sanotulle etualueelle tulee, mutta Kaapon puolustus on hereillä. Kaapo lähtee rakentamaan, kun sieltä tulee kova taklaus takapäin ja tämä on selvä varoitus. Ei kahta sanaa ja ensimmäinen varoitus tulee Salpan neljännestä rikestä. Ja varoitettu pelaaja on Salpan numero 7 Topias Tiainen, kun pelattu on 10 minuuttia. Riketilastohan näyttää mielenkiintoisesti tässä vaiheessa Salpaan niin sanotusti eduksi tai haitaksi ihan miten vaan, niin 4-0, eli rikkeestä aiheutetut vapaapotkut tällä hetkellä Kaapun hyväksi 4-0, kun sitten Peltonen laittaa kohti vasenta, laittaa Ojan perään, mutta Ojan perään päästä pallo sivusta yli. Kun sitten rajaheitosta pääsee puolittain kaapupalloon, mutta sitten on Salpa jälleen pallossa ja pitkää palloa linjan taakse, mutta niin pitkä, että pallo on helppo pala Jesse Peltoselle napata käsiin. Peltonen laittaa pallon alas ja sitten siitä palloa Louhelan päästä. Pallo Ojanperä jatkaa Salmiselle, mutta Salminen pallo pääsee, se puretaan vain heitoksi. Heitto annetaan nopeasti, pudotetaan alaspäin, Kontkanen Louhelalle. Louhela onnistuu Ojanperälle siirtämään. Ojanperä vaihtaa puolta. Sieltä löytyy Jani Jussila. Jussila vähän vaikeuksia pallon haltuunottamisen kanssa, kun sitten pääsee Topias Tiainen palloon. Ja Salpa rakentaa jo nopeaa vastahyökkäystä. Sieltä tulee Valtteri Peltola. Peltola pysäyttää, lyö linnat kiinni, ottaa sitten taustaa tuon omia pelaajia. Sieltä löytyy Nikola Eskeläinen. Leskelle levittää. Laukaus tulee, tai no heikä tuo on keskitys enemmänkin kuin laukaus. Se jää kuitenkin Kaapo pelaajiin. Pallo pysyy kenttäalueella. Kaikessa rauhassa pudotetaan alaspäin. Pyry Tenho pelaa maalivahti Santeri Aaltoselle. Aaltonen onnistuu pelaamaan sitten Otto Schultzille ja Schultz palauttaa takaisin Santeri Aaltoselle ja sitten vaihtaa toppari puolta. Ja tuo on ollut tällainen toistuva juttu, että kun maalivahdille pystytään pelaamaan, niin topparit levittävät aika laajalle ja sitten taas laitapakit nousevat ylös. Eli se on aika rohkea, että siinä keskustaan jää aika paljon tilaa. No, se kuvaamasi tilanne, niin se on ilmeisesti syntynyt nyt tämän ottelun aikana, niin kuin pakostakin. Topperit on tajunnut sen, että ne on kaksi kärkimiestä, jotka prässää ylhäällä, niin prässäävät enemmän keskellä, ja jolloin he molemmat ovat sitten vetäytyneet toinen oikean laidan ja toinen vasemman laidan, jolloin kärkipelaajat ei pääse niihin mukaan. Kyllä Salpa hyvin on lukenut tuon Kaapon prässin ja pyrkii nyt sitten pääsemään sieltä alhaalta pelaamaan sitä pallollisena, että nuo pitkät pallot ei pitkän päälle mahdollisesti tuota mitään. Että pallollisena Salpa on varmasti aavistuksen parempi mitä Kaapo, ja Kaapon mahdollisuus on tavallaan, että Kaapon kannattaisi pelata vähän sillä englantilaisjoukkueen tyyliin, että tähän ensimmäiseen varttiin tai 20 minuuttiin kaikki pelin, ja jos ei siitä tule ratkaisu, niin sitten alkaa rytmittämään ja pelaamaan rauhallisemmin. Eikä antaa niin kuin Salpalla minkäännäköistä saumaa, että ole vaan aktiivisempi, vaan nyt Salpa tulee koko ajan enemmän tähän pelin mukaan. Ja kun Salpa hyökkää, tullaan vasenta laitaa, korjaan oikeita laitaa pitkin, mutta siellä on paitsio tilanne, paitsiossa on Juho Montola, joka TPS:n näitä sopimuspelaajia on, mutta peliaika TPS:n liiganousun myötä on nuorelle keskikenttäpelaajalle siunantunut pääasiassa. Täältä kakkosdivisioonasta ja tai kakkosesta Salpan riveistä, kun vapaapotku annettu. Siinä meinaa tulla Leivi puputille hieman kiire, mutta pallo lopulta Topias Tiaisen jalan kautta sivusta yli. Jussila pelaa keskelle Valtasen. Lopulta sitten Salpan pelaajien kautta pallo päädystä yli ja paljon puhuttu Salpan siitä kovasta prässipelaamisesta. No, kyllähän joukkue ylhäältä ottaa, mutta eihän se nyt toistaiseksi vielä ihan sellainen hirmu aggressiivinen ole ollut. No, siihen ei oikeastaan ollut mahdollisuuksiakaan, koska Salpa ei ole saanut peliä riittävästi tuonne Kaapon päähän, jolloin esimerkiksi laukauksia ei ole tullut muuta kuin tämä yksi, mikä nyt tuli paitsiotilanteesta ja muutenkin, niin
Salpan hyökkäykset on saatu melko ajoissa nyt poikki, ja se tarkoittaa sitä, että kun Kaapo pääsee aikaisemmin palloristoon, niin Salpa ei pääse kulloin keskikentältä pois, ja tapahtuu sitten niin, että Kaapo pystyy peli dominoimaan, ja Salpa joutuu niin kuin tässä pelin aikana miettimään, ja varmasti kokeneet pelaajat niin kuin löytää yksi kerrallaan semmoisen niin kuin pelaamisen vaihtoehdon, että tämä on niin kuin ensimmäinen vartti mennyt varmaan molemmille joukkoille, että ne lukee toisiaan. Kun sitten Salpa saa pidemmän pallonhallinnan aikaiseksi, pudotetaan alaspäin Jesse Peltoselle. Peltonen avaa pitkällä, Kuusio ei kuitenkaan pallon pääsee, kakkospalloon pääsee Mikko Valtanen. Valtanen ottaa hienosti pallon haltuun, vaihtaa puolta, sieltä täytyy Mastokangas. Mastokangas joutua, ja sitten pallon tulee Emil Enqvist ja purkaa pallon vain sivusta yli. Ensimmäinen vartti, kun on pikkuhiljaa pelattu, niin kyllä voisi sanoa näin, että Kaapon lievässä ehkä pallollisessa hallinnassa, mutta kummallakaan joukkueella ei ja niitä paikkoja ollut, kun sitten tulee Mastokankaan syöttö linjan taakse. Hyvä syöttö onkin, ja siinä on Salmisella paikka, mutta ei oikein saa voimaa tuohon yrityksensä. Kyllähän siinä paikka oli, mutta se voima jäi puuttumaan Salmisen yrityksestä. Ei oikein kunnollista kosumaa palloon ulkosyrjään saanut, kun sitten Salpan keskialueen harha syöttö ja lopulta sivusta yli ja Kaapun rajaheitto. En tiedä, onko jännitystä vai mitä, mutta Kaapo on kyllä pirteästi aloittanut ja Salpa ei kunnolla vielä ihan tähän peliin ole niin hyvin päässyt, kun olisi ehkä ennakkoon voinut uskoa, kun sitten jälleen Salpa hyökkää ja tietysti Kaapo hyökkää ja saa siitä hankittua itselleen rajaheiton. Louhela joutuu oikein vääntämään pallosta. Saa pelattua sitten pallon oikeaan laitaan. Elias Mastokangas, vuoden lupaavaksi pelaajaksi pari vuotta sitten valittu FC Interin sopimuspelaaja. Pelaa kuitenkin lainalla tämän kauden lähtökohtaisesti täällä Kaapossa. Kunnes sitten Salpan puolustus selvittää ja lyö pitkään. Siihen pääsee Vili Ruuskanen väliin. Vili Ruuskanen pelaa nopeasti Mikke Louhelalle. Louhela vaihtaa sitten pallon Joel Kontkaselle. Kontkanen Vili Ruuskaselle. Ruuskanen, Kontkanen. Kontkanen pääsee kaveristaan ohi, saa pelattua laitaan, sieltä täytyy Rami Ojanperä, mutta Ojanperä ei tuohon ennätä, Pyry Tenho pääsee väliin. Ja lopulta sitten Salpa pääsee rakentamaan hyökkäystä, ja sitten keskialueelta lähtee pitkä pallo linjan taakse. Tavoitellaan sieltä kymppipaikalla pelaavaa Valtteri Peltolaa, mutta pallo on sen verran pitkä, että se menee Jesse Peltosen näppeihin. Sitten Jesse Peltonen avaa keskialueelle, Ojanperä ei siihen kuitenkaan pääse. Aktiivisesti Salpa pääsee ja käynnistää jonkinlaista vastahyökkäystäkin tästä. Mutachi laittaa keskitystä. Keskitys ottaa hienosti haltuun, se on Elmo Heinonen. Heinonen lähtee haastamaan kahden pelaajan välistä. Huutelee jo siinä tilanteessa jo, että häntä rikotaan, mutta tuomari ei tähän tilanteeseen mene. Salpa pysyy pallossa. Sitten keskitystä jo vasemmalta laidalta. Ja huudellaan jo käsivirhettä, mutta se ei kyllä Joel Kontkasen käteen ainakaan minun silmiin näy. Reidessä kävi, kun sitten vauhdilla mennään jo toiseen päähän. Siellä on jo Juho Salminen karussa ja Juho Salmista rikotaan. Ja siellä huudetaan jo punaista korttiakin jo maalivahdille, mutta sitä ei tule. Siitä tulee vain varoitus ja pelikellossa tämän varoituksen aikaan on noin sanoisinko 18 minuuttia noin arviolta, koska kun rike on jo kaikkiaan kuudessa rike jo Salpan pelaaja, kun toistaiseksi Kaapo ei ole tarvinnut tässä ottelun ensimmäisessä vaiheessa parikymmenen minuuttisessa rikkomaan kertaakaan, ja tästä tulee sitten ottelun ensimmäinen erikoistilanne. Vasen jalkaiselle Niklas Kuusiolle se käyttöä, mutta ehkä tuo kulma on sen verran pieni, että suoraan laukaista tuskin kannattaa kokeilla, mutta toisaalta onhan noistakin etäisyyksiltä ja noista kulmista maaleja tehty. Joo, kyllä. Se on suora vapaapotku matkaa maaliin tuommoinen about vajaa 20 metriä, niin kyllähän tämä on niin kuin maalintekopuolittainen maalintekopaikka, että kyllähän sitä kannattaa yrittää. Niin, ainakin mahdollisuus siihen maalintekoon, onko se sitten ihan huippupaikka, mutta puolittain ainakin, miten Paunokin sen sanoi. Kun sitten Mikke Louhela ja Elias Mastokangas on tämän pallon takana.
uskoisin, että sieltä Louhelalta lähtee jonkinlainen yritys, ehkä kenties yritys etukulmaan tai sitten keskitystä, sen aika näyttää. Kun sitten tulee laukaus, se jää kuitenkin blokkiin. Niklas Kuusio käy hakemassa tuon irtopallon, mutta syöttö on epätarkka. Se käynnistää Salpalle vastahyökkäyksen, mutta Mudacin syöttö jää Kaapon puolustukseen jo keskialueella, kun sitten Mikke Louhelaa rikotaan. Rikkovana pelaajana on Juho Montola. Ja jälleen Kaapolle sitten vapaa potku. Fyysisesti lohkokärki Salpa on kyllä tähän ottelun alkuun tullut, kun sitten tullaan oikea laitaa pitkin. Kuusio, mutta Kuusio menettää vähän helpostikin tuon pallon. Salpa pääsee nousemaan. Laitaa pitkin tullaan. Sitten Valtteri Peltola pyrkii löytämään Elmoa, eli Elmon sukunimi on Heinonen, mutta se syöttö ei tavoita omia. Pitkää palloa, kakkospallosta kovaa kamppailua. Lopulta Kaapotuva voittaa. Rami Ojanperä pelaa Juho Salmiselle, mutta Salminen on tilanteessa paitsiossa. Kaapon toinen paitsio tähän otteluun. Ensimmäisen puolen vajaaseen puoleen väliin. Seuraat siis Kaapon ja Salpan välistä ottelua. Kakkosen B-lohkosta siis kyse. Tilanne on ympyräpyöreinen 0-0. Edes kummallakaan joukkueella ei kunnollisia maalipaikkoja vielä ole ollut. Pari paitsiosta syntynyttä tilannetta on ollut, mutta nehän nollantuvat, kun paitsion lippu heilahtaa. Kun sitten Santeri Aaltonen avaa pitkällä pallolla, tuonne rangaistusalueelle saakka lentää. Sitten kamppaillaan kakkospallosta. Salpa on siinä vahva, mutta lopulta Vili Ruuskanen tulee väliin. Saa pelattua omille ja pallo pysyy vähän onnekkaastikin. Kaapon hallussa Mikke Louhela. Ja kun sitten jälleen vähän tunteita kuohuttava tilanne, kun erottelun erotuomarilta jää vähän selkeä rike viheltämättä. Se on kyllä sanottava, että kyllähän siinä jalkaa väliin laitettiin, että kyllähän siinä jälleen kerran niitä aineksia rikkeeseen oli. Mutta kun ehkä tuomarillakin se kynnys on, että kun 7 vapaapotkua on antanut jo Kaapolle ja Salpalle ei vielä yhtään, niin ehkä kaikkiin ei ehkä erotuomarikin sitten ihan niin herkästi lähde menemään. Kun sitten Salpa saa hankittua tässä ottelussa ensimmäisen kulmapotkunsa ja se tulee hyökkäyssuuntaan nähden oikealta puolelta. Ja kulmapotkua menee antamaan numero 5 Emil Enqvist. Nämä kulmapotkut tuottivat Kaapolle paljon vaikeuksia muussa ottelussa, mikä oli edelleen kotiottelu, mutta tämän Kaapon puolustus hoitaa mallikkaasti. Kaapo pyrkii rakentamaan jo vastahyökkäystä, mutta sitten tulee väliin Juho Montola ja Montola laittaa kyllä pallon kauas, menee melkein tuonne ajotielle saakka. Varma purku. Sitten Kaapo rauhoittaa tilanteen. Jussila pelaa Kuusiolle. Kuusio pääsee kääntymään pallon kanssa, pelaa Mikko Valtaselle. Mikko Valtanen jatkaa sitten sen laitaan. Sieltä löytyy Rami Ojanperä keskiympyrästä. Laitapelaaja on tullut kaventavan keskelle. Ottaa sitten muutaman askeleen ja pelaa Jani Jussilalle. Jussila. Sitten Mastokangas näyttelee taitoa. Pelaa Niklas Kuusiolle. Kuusi on aivan vapaana. Nyt on Kuusiolle hyvä tila tulla rangaistusolalle. Lähtee tulemaan. Pallo ajautuu omille. Sitten on kova sähläytä. Sitten Kuusiolle maistuu tuo pallo uudemman kerran. Sitten tulee Juho Salmisen laukaus, mutta se jää helppoon blokkiin. Pelaaja aivan edessä. Kakkospallo on Valtanen. Valtanen löytää Joel Kontkasen, mutta Kontkasen syöttö tavoitelee Mikke Louhela on sen verran epätarkka, että se menee päädystä yli. Paikotellen tässä on näkynyt se, että tämä on, voisi sanoa, paikalliskamppailu. Pelaajat tuntevat erittäin hyvin toisensa, kumpikaan joukkueesta ei tätä ottelua halua häviätä. Niin se on näkynyt enemmän kaikkea noissa kaksin kamppailussa, joita on ollut kyllä jonkin verran. Ja niissä Kaapo on kyllä pystynyt suoriutumaan mallikkaasti, nimittäin kertaakaan ei ole tarvinnut rikkoa vielä tässä ottelussa, kun sitten keskialueella pelataan Elmo Heinonen. Elmo Heinosen tie kuitenkin tyrehtyy aika nopeasti. Kaapo pääsee palloon. Mikko Valtanen pudottaa alaspäin ja sitten Jani Jussila löytää laidasta Juho Salmisen. Salminen päällä. Tavoitellaan Kuusiota, mutta Niklas Kuusio ei palloon pääse, mutta Salpa pelaajat vain lyövät pallon. Kun sitten Salpan päävalmentaja Tommi Pikkarainen korostaa sitä, että nyt palloa vain liikkeelle paremmin
kaikki ovat päässeet kerran ainakin kokeilemaan sitä palloa, niin nyt sitten nopeammin palloa vain liikkeelle. Sen sitten aika näyttää, mitä tuo sitten pallon liikkeelle Salpan pelikirjassa tarkoittaa, kun sitten kamppailua ja Salpa pääsee palloon parilla syötöllä ja pyritään sitten löytämään syöttöä linjan taakse, mutta siihen ei pääse Elmo Heinonen. Kun sitten keskialueella pelataan Valtteri Peltolalle, Peltola pyrkii syöttämään murtavaa läpi, mutta ei onnistu syöttämään Albion Musacille, mutta Kaapo pääsee palloon. Sitten Niklas Kuusio on harauttaa, mutta sen verran kova kosketus, että pallo ajautuu lopulta Santeri Aaltoselle. Aaltonen joukkueen kapteeni katseleminen syöttää, löytää sitten laidasta Otto Schultzin. Otto Schultz, joka kuuluu näihin TPS-taustaisiin pelaajiin, joka on muun muassa A-nuorissa sen Suomen mestaruuden voittanut viime kaudella. Sitten Schultz lähtee haastamaan, menettää kuitenkin keskialueella paikoittaa pallon, mutta pallo sitten kimpoaa Salpalle takaisin. Emil Engqvist pelaa laitaa pitkin Albion Musacille. Musacci harhauttelee ja suojaa kyllä mallikkaasti palloa. Pallo pysyy alueella, ei käy yli ainakaan avustavan mielestä. Kaapopelaajat ovat vähän eri mieltä, kun sitten Rami Ojanperä on päästä palloon, mutta sitten menettää vähän vaarallisella alueella pallon. Siitä avautuu Musacille jo laukaisupaikka ja laukaisu lähteekin, mutta se pysähtyy Kaapopelaajiin. Kakkospallosta jälleen kovaa kamppailua. Valtteri Peltola pelaa Albion Musacille. Musacci edelleen pallossa. Emil Engqvist. Engqvist laittaa laitaa pitkin. Tällä tavalla Juho Montolaan, mutta Montola ei tuohon pallon pääse. Kaapo pääsee, mutta tuo purkupallo vain Salpa pelaajille. Pyry Tenho syöttö on epätarkka. Kaapo palloon. Niklas Kuusio kääntyy pallon kanssa. Pelaa Rami Ojanperällä, mutta Ojanperä ei tuohon pallon ennätä. Nyt on saanut Salpa vähän otetta pelistä. No joo, tässä ottelussa on selvästi se lähtökohta oli se, että Kaapo oli alku aktiivisempi. Ja se laittoi Salpan siinä mielessä tiukalle, että Salpa tuskin oli odottanut ihan näin aktiivista vastustajaa. Nyt kun peli on vanhentunut, niin se ehkä se Kaapon alkurinnistys maksaa vähän sitten tota. Ja nyt on semmoinen hetki sitten, kun kerätään taas voimia ja nyt on sitten Salpan etsikko ja Salpa pääsee tähän peliin paremmin mukaan. Ja koska Salpa on hyvä joukkue, niin se pystyy käyttämään omia vahvuuksiaan. Et kyllä tässä nyt sitten ottelu on joka tapauksessa ollut mielenkiintoinen tähän asti, vaikka niin kuin maalintekopaikkoja on pahemmin ollut. Mutta muuten tässä on ollut se just semmoinen paikallisottelun taistelu ilme, että kuka mä tätä katsoo. Niin kyllä tässä sähköä on ollut ja tyttöön tulee kyllä vaarallisesti jo Salpa. Mutta hän kaatuu, mutta ei, häntä ei tule. Tuomarin mielestä rikota, joten Kaapo pääsee palloon. Louhela pystyy rauhoittamaan, vikkelellä jalolla kääntyy pallon kanssa ja pelaa laitaan. Saa kuitenkin pallon takaisin. Ojanperä Mikko Valtaselle. Valtanen vaihtaa alaspäin. Leevi Puputti pallossa. Puputti Vili Ruuskaselle. Ruuskanen vasempaan laitaan. Siellä on Joel Kontkanen. Kontkanen sitten Louhelalle ja Louhela kääntyy ja häntä rikotaan ja jälleen Kaapon vapaa potku. Muutama minuutti yli puolen välin, ensimmäinen puoli aika vanhentunut tilanne, siis 0-0. Muutamia laukauksia molemmilla joukkueilla, mutta laukaukset pysähtyneet kenttäpelaajien peittoihin, kun sitten Salpa pääsee vastahyökkäykseen. Sieltä tulee Topias Tiainen. Topias Tiainen tuleekin vasenta laitaa pitkin vauhdilla. Katsoo keskityspaikkaa. Keskitys tulee, mutta se on Jesse Peltoselle Maria. Hän tulee hyvin tilanteeseen, selvittää tilanteen. Se on aika erikoista täällä Kaarinassa, kun kuitenkin sarja nousi ja jälleen uusi sarjataso. Puhutaan piirisarjojen jälkeen takaisin valtakunnan sarjasta, niin yleisö ei ihan niin hirveästi ole löytänyt, vaikka olosuhteet ovat mitä mainioin. Nyt on jo katto pään päällä ja muutenkin kenttä hyvässä kunnossa, säätila on hieno, mutta silti yleisö on sellainen kourallinen 300. Kakkosen pelit kuitenkin ovat mielestäni erittäin mielenkiintoisia, vauhdikkaita suuntaan ja toiseen, kun sitten Rami Ojanperä rauhoittaa tilanteen, pelaa Louhelalle, Louhela pelaa laitaan, sitten pelataan jo Niklas Kuusiolle, Kuusio keskityspaikka laittaa matalan keskityksen, mutta Otto Schultz luuta lakasee, laittaa pallon sivusta yli, ei kuitenkaan anna Kaapolle tilanteesta kulmapotkua. Kuusio pudottaa sitten pallon, että
tulee vain laita puolesta Joel Kontkanen heittämään tämä pallo, syötä minulle ja näin tapahtuukin. Kuusio menettää pallon, mutta pallo ajautuu Kontkaselle. Kontkanen lähtee keskittämään, mutta siellä on Pyry Tenho välissä. Kakkospallo on jälleen Kuusio. Kuusio haistaa kyllä hyvin näitä kakkospalloja ja voittaa niitä, mutta sitten jotain puuttuu. Jälleen kerran sitten pallon menetys. Se on mahdollista käynnistää Salapallon vastahyökkäystä, mutta lopulta kuitenkin tilanteesta tulee Kaapon vapaa potku ja erikoistilanne. Se on sitten toinen Kaapon vapaa potku erikoistilanne ja tällä kertaa se tulee sitten tuolta vasemmalta laidalta. Sieltä tulee Mastokankaan keskitys. Jatkopuskua haetaan, mutta siihen palloon ei oikein osuta. Salpa purkaa. Kova kamppailu laidalla. Mastokangas taittelee yhdessä sitten siellä Niko Leskelän kanssa, mutta Leskelä on tällä kertaa väkevämpi ja pystyy ylämään palloa pois. Kaapo palloon. Joel Kontkanen pelaa maissa. Mikke Louhela. Louhela laittaa laitaan. Sieltä on edes Mastokangas. Mastokangas tauon löytää Salmisen ja Salminen nostaa maalevan yli ja nostaa pallon maaliin. Olipa hieno suoritus sieltä. Mastokangas antaa kyllä erinomaisen syötön ja sitten Juho Salminen nostaa vastaan tulee maalivahti Santeri Aaltosen tuon pallon ja pallo menee maaliin, kun pelikello on suunnilleen puoli tuntia pelattu, joten siitä kuullaan kuultus. Eli Juho Salminen maalintekijä, kun 30. peliminuutti oli käynnissä maalintekijänä ja maalinsyöttäjänä. Elias Mastokangas tuossa tilanteessa, jos oikein näin, eikö näin ollut? Joo, kyllä. Mastokangas oli vähän, vaikka hän oikealla laidalla pelaa, niin hän tilanteessa oli jäänyt vielä edestä vapaa potkusta tuonne vasemmalle laidalle, kun sitten keskialueella tulee, kun puoli tuntia on pelattu, Salpan ensimmäinen vapaa potku. Voitteko kuvitella tätä ihmeen päivää, että Kaapokin pelaaja voi rikkoa? No kyllä voi, no ensimmäisen kerran tässä ottelussa, kun 30 minuuttia takana vapaa potku annettu tulla laitaa pitkin, Emil Jenkis keskittää, mutta tuo keskitys sitten keittiön puolella, mutta nähdäkseni kyllä se minusta vähän otti Kaapun pelaajaa ehkä osumaan, mutta tuomari näki toisin, hän on lähempänä palloa ja hänen sana on se, mikä tässä tilanteessa painaa ja siitä tulee vain Kaapon maalipotku. Joka tapauksessa tilanne on muuttunut yhteen nollaan ja jos nyt kokonaisuutena ajatellaan tätä ensimmäistä puolta tuntia, niin eihän tuota maalia pidä millään tavalla väheksyä, että kyllähän Kaapo hivenen ainakin ollut se aktiivisempi osapuoli. No jos ajatellaan niin, että jos arvioidaan maalintekotilanteet, puolittaiset kokonaiset maalintekotilanteet, niin niiden valossa, niin Kaapo ilman muuta ansaitsee tämän johdon, että onhan Kaapo jo aikaisemmin ollut yksi ihan täydellinen maalipaikka ja sitten tämä sitä ennen kuin Salmista rikottiin tuossa maalintekotilanteessa, niin sekin oli semmoinen ainakin puolittainen maalintekopaikka. 320. Kaapon niin kuin maalintekotilanteet on ollut sen verran parempia, että kyllä se voi johdon ansaitsee tällä hetkellä, vaikka kentällä pelaaminen on ollut sikäli tasasta, että Salpa on tullut enemmän ja enemmän peliä, olikin yllätys, että Kaapo nimenomaan tässä vaiheessa tekee maalin, kun Salpa alkaa olemaan tässä pelissä jo paremmin sisällä. Mutta näinhän tässä joskus käy. Nyt on Salpa kahden maalin niin kuin takamatka, jossa meinaa tämän ottelun voittaa. Ja kaikki on mahdollista, mutta kyllä se paljon vaatii sitten, että nimenomaan, että Kaapon pelin täytyy muuttua huonommaksi. Tällä hetkellä se on vahva. Kun sitten Salpa tulee oikea laitaa pitkin, pudotetaan alaspäin ja sitten tulee sellainen niin kuin sanoisin jälleen kerran keskityksen ja laukuksen välimuoto, että pallo vähän lapikkaista karkaa taivaan tuuliin. Niin, kahden maalin karku matkalla, eli Salpan voittaakseen pitää se kaksi maalia tehdä. Se on vain sitä kylmää matematiikkaa tässä jalkapallon maailmassa. Ja avausmaalin merkitystä sitä ei koskaan pidä väheksyä. Se on ehkä klisee, mutta kuitenkin kyllähän kuskin paikalle kumpikin joukkoja aina lähtökohtaisesti haluaa. Joo, se on juurikin näin. Se maalin merkitys on varsin suuri. Suuri tänä päivänä, kun pisteet jaetaan 3-1. Ja nyt varsinkin ajatellaan sitä, että Salpa on sarjan kärjessä. Vastas on Kaapo, jota ei lueta t-
tällä hetkellä ainakaan vielä luettu näihin sarjan niin kuin koviin joukkueisiin, että pitäisi olla niin kutsutut varmat pisteet. Nyt on muistettava, että nämä molemmat joukkueet, kuten mä aikaisemmin totesin, niin tuntevat hyvin toisensa ja molemmat joukkueet on kaiken lisäksi niin kuin osaavien valmentajien käsissä, jotka varmasti tässä pystyvät jo tämän avausjakson perusteella niin kuin laatimaan sen pelisysteemin toiselle jaksolle, että Kivikoski kaappovalmentajana varmasti tietää sen, että miten puolustetaan johtoa, ja Pikkaraisen Tommi sitten joutuu miettimään sitä, että miten se saa tehoja tuohon, että ennen kaikkea yllätys on se, että Salpa ei ole pystynyt niin kuin hallitsemaan palloa, sitten semmoista pallonhallintapeliä, jota mä odotin, niin sitä ei ole vielä ainakaan tullut, katsotaan, seurataan. Se on yksi mielenkiintoinen aspekti, mitä tässä kyllä tullaan seuraamaan ottanut aikana, kun nyt tätä ensimmäistä puoliskoa vielä sellainen 10 minuuttia jäljellä, kun Salpa heittää rajaheiton alaspäin Santeri Aaltoselle. Aaltonen avaa sitten Otto Schultzille, Otto Schultz pudottaa alaspäin ja jälleen kerran muutama askel Santeri Aaltonen lähtee tuolta rangaistusalueeltaan ja joskus lähtee pitkään. Nyt tällä kertaa oli mahdollisuus pelata laitaa vähän lyhyempi, sieltä löytyi Pyry Tenho, kun sitten Salpa hyökkää, mutta sitten tuossa noin 30 metriä maalista Kaapo pystyy nappaamaan pallon. Mikke Louhela laittaa linjan taakse, sieltä löytyy Niklas Kuusio. Kuusio puolittaa jo karkuitella, mutta sitten Kuusio vähän himmailee, ottaa sieltä enemmän pelaajaa vastaan, ottaa Mastokankaan. Mastokangas lähtee laukomaan, mutta tuo on helppo pala etukulmasta torjua maalivahti Santeri Aaltoselle. Mutta joka tapauksessa aina kun hyökkäys päättyy laukaukseen, niin siitä voi aina olla tyytyväinen, kun sitten tulee harha syöttö. Siihen tyrehtyy Salpan hyökkäys. Ja aika niin monestikin joko Kaapo on päässyt palloon tai sitten syöttö on ollut epätarkka juuri tuossa noin 30 metriä maalista, kun sitten Jani Jussila laittaa kovaa palloa Valtteri Peltolan selän kautta, että niin, että saa hankittua omalle joukkueelleen varman heiton. Mikko Valtanen vaihtaa puolta. Täältä Joel Kontkanen. Kontkanen löytää Rami Ojanperän. Ojanperä pudottaa alaspäin. Kontkanen. Ojanperä. Enää tulla kiire, mutta pelaa jälleen Kontkaselle. Kontkanen Kuusiolle. Kuusio ei kunnolla osu palloon. Salpa pääsee puolittain palloon. Sitten keskuilla tilanne ja kova kontakti tulee, mutta siitä ei viheletä. Salpa sitten hyökkäykseen. Mutta jälleen hyvin pakkakasassa Kaapolla ja selvittää tilanteen. Mastokangas laittaa puolta, kunnes lopulta sitten pillikin löytyy ja Mikke Louhela saa hankittua omalle joukkueelleen vapaa potkun. Se on 10. rike jo Salpalle ensimmäisellä puoliskolla, kun pelattu noin runsas 35 minuuttia. Ehkä reilukin sellainen. Sitten lähtee Leevi Puputin pitkä pallo. Mutta Otto Schultz on ensimmäisenä pallossa. Pystyy purkamaan. Kakkospalloon pääsee Mikko Valtanen. Mikko Valtasen selkään tullaan. Ja siitä tulee erikoistilanne Kaapolle. Erikoistilanne vapaa potku. Sellaiset laukaukset, jotka eivät ole kenttäpelaajien blokkeja jäänyt, ovat tällä hetkellä 3-1. Kaapolle, kulmapotkut sen sijaan Salpalle 1-0, rikkeet Kaapo 1-11 Salpa, paitsiot Kaapolle 2-1, kun Kuusi on. Vapapotku oli jo ilmassa, mutta Santeri Aaltonen tulee pitkin käsinen väliin, selvittää tilanteen. Mutta tuo pallo ei pysy Emil Enqvistin hallussa ja Kaapo pääsee palloon. Sitten tulee Mikke Louhela, Louhela harhauttelee ja saa hankittua siitä noin parista kymmenestä metristä Kaapolle vapapotkun. Tuleeko sieltä sitten jopa Pyry Tenholle jopa varoitus, ainakin puhuttelut ottelun erotuomari Tenholle antaa. Se on aivan päivänselvä asia se. Parikymmentä metriä maaliin on etäisyys Valtteralla ja keskisektorilta pääsee nyt koittamaan, eli nyt olisi sellaiselle hyvälle erikoistilanteiden antajalle kyllä tilausta. Ja kun se keskeltä antaa, niin se voi antaa jopa myös vasenjalkainenkin kaveri, mutta ainakaan Niklas Kuusio ei sitä anna. Mikke Louhela on siinä
sen näköisenä, että hän varmasti sen ampuu, mutta tehdäänkö tässä jonkinlaista paparihämyä? Sen aika näyttää, että juokseeko Valtanen vain pallon kanssa yli vai vetääkö yllättävästi. No Valtanen lähtee laukomaan ja ei ihan pöllömpi laukaus, mutta sellainen puolisen metriä yli maalin. Pallo käytetään Pyrytenholla. Pyrytenho palauttaa sen Santeri Aaltoselle. Sitten pelataan keskustan kautta. Raketenaan laitaan. Sitten pitkää palloa tavoitellaan kärkeä. Kaapo pallossa. Elias Maistokangas ei pysty pitämään palloa alueella. Salpa saa siitä rajaheiton. Neljäskymmenes peliminuutti tällä hetkellä käynnissä, kun Salpa tulee oikeaan laitaan pitkin, laitapuolustajan keskitys tulee rangaistusalueelle, Vili Ruuskanen puolittain väliin, ja lopulta sitten tulee Emil Enqvistin laukaus, ja siitä tulee ihan kelpo torjunta ja kulma potku. Laukausta taitoa siinä esitteli vasen laitapuolustaja Emil Enqvist. Tuloksena siis Salpan toinen kulmapotku. Kulman kohdan kulmasta Salpan toinen kulmapotku, Emil Enqvist. Jesse Peltonen nyrkkeilee, pallo pysyy alueella. Kulmapotku antaa Emil Enqvist uutta keskitystä. Ja sitten tulee pusku. Puskun esittää Santeri Peltola, mutta ei mitään vaarallista pääse tulemaan. Rauhallisempi vaihe tällä hetkellä pelissä. Jesse Peltonen ottaa rivistöt kasaan ennen kuin tuon maalipotkun antaa. Sitten maalipotku pitkälle. Pelaa vasempaa laitaa, sieltä löytyy Niklas Kuusio. Kuusio päinen väliin, mutta pallo lopulta sitten Pyry Tenholle. Tenho pudottaa alaspäin. Santeri Aaltonen. Aaltonen löytää keskeltä. Niko Leskelä. Leskelä Emil Enqvistille. Ja sitten tulee rike, siellä rikotaan Elmo Heinosta. Ja Salpa saa toisen vapaapotkun tällä ensimmäisellä puoliskolla. Se on erikoistilanne ja Salpa nostaakin pelaajien tuonne ylös. Muun muassa toppari Otto Schultz otetaan rangaistusalueelle ja keskitystä odotettavissa ja keskitys tuleekin vaarallisen näköisesti, mutta lopulta sitten Topias Tiaisen tuohon vapariin pääsee kyllä omia pelaajia, mutta ei oikein minkäänlaista sellaista kunnollista selkeää yritystä pääse syntymään. Aurinko paistaa Kaarin keskuskentällä, keskurilla. Tällä hetkellä ei edes tuule niin paljon kuin ottelun alkuun vaikutti, että täällä alkaisi tänään tuulemaan. Sitten kun sanotaan tämä kuuluisa lause, niin eipä mene kauan, kun ensimmäiset kunnon puhurit pääsevät tulemaan. Kun sitten Valtanen pelaa Louhelalla, Louhela käyttää Kuusiolla. Kuusio pyrkii pelaamaan takaisin Louhelalle, mutta Louhela tuohon epätarkkaan syöttöön ei pääse. Salpa sen sijaan pääsee. Santeri Aaltonen pelaa laitaan. Laitaa pitkin tullaan, kunnes sitten Louhela haistaa tuon syötön. Käynnistää jo vastahyökkäyksen. Maistokangas kaavaa kamppailu Otto Schultzin kanssa, mutta noin parisenkymmentä senttiä pitempi Otto Schultz selvittää tuon tilanteen, kunnes pallo Valtteri Peltolalla pudottaa sen alaspäin Niko Leskelälle. Leskelä kaikessa rauhassa. Pyry Tenho. Tässä alkaa pikkuhiljaa olla sitä jo odotuksen poikasta, että koska erotuomari päättää tämän ensimmäisen puoliskon. No ei aivan vielä, varmaan kolmisen minuuttia vielä pelataan. Mitään suuria pelikatkoja tässä ei niin ole ollut, että sitä lisäaikaa hirveästi ainakaan pitäisi antaa. Kunnes Jesse Peltonen nappaa pallonsa käsiin ja laittaa sitten käsistä avauksen keskeltä. Juho Salminen ei saa kunnollista osumaa palloon ja pallo lopulta toiseen päätyyn. Sieltä löytyy Santeri Aaltonen, rauhoittaa tilanteen ja pelaa sitten Otto Schultzille. Schultz takaisin Aaltoselle. Aaltonen Schultzille.
Sitten laitaa pitkin, vähän vaikea pallo. Emil Lindqvist pystyy pitämään pallon alueella, mutta sitten Kaapo pääsee palloon. Ja Kaapo rauhoittaa ja lyö vain palloa pois. Kaapokin tuntuu tässä vaiheessa odottavan vähän sitten taukoa, että haluaa lähteä johtoasemassa tauolla. Joo, nyt on niin vähän aikaa tähän taukoon, että nyt Kaapon kannattaisi kuitenkin sen verran aktiivinen olla tuossa, että saisi jossain vaiheessa pallon omalle joukkueelle ja sitten vaan pyrkii pitämään mahdollisimman paljon sitä palloa omalle joukkueelle. Nyt tuli hyvä nyt tilanne. Kyllä, niin. Nyt kyllä ihmettelen tuomarin tilannetta, kun siellä selkeä rike, kyllä, mutta katsottiin hyötyä ja siinähän Juho Salminen nimen sai hyödyn. Sen oli jo melkein karussa, kunnes sitten vihellys tulee ja päättää tämän läpiajon. Ja sitten siellä nousee myös kortti. Kuka on tuo pelaaja, joka tuon kortin sitten saa, kun 45. peliminuutti on tällä hetkellä menossa. Näetkö, kuka tuo pelaaja oli? Oliko se numero 10 Jake? Ja Niko Leskelä vai? Joo, sen. Tuo numero 10 todennäköisesti oli tuo pelaaja, joka tuon varoituksen saa, mutta sen vielä virallinen tulospalvelu meille sen paljastaa vielä. Voidaan tauolla sitten tarkastaa nämä tilastoasiat sitten kuntoon ennen toisen puolen alkua, kun vapaa potku. No, kuulutus kertoo sen, että kyllä se Niko Leskelä oli ja näin se siltä näyttikin, kun sitten Salpa pääsee palloon. Salpa nousee, kova vauhtia tullaan, mutta liian kova kosketus itselleen, Vili Ruuskanen pääsee hyvin väliin. Pelaa sitten sen Rami Ojan perälle ja lopulta sitten Jami Siirtola. Saahankin tuomalle joukkueelle ton heiton, mutta sitten varastaa sen verran paljon, että näytetään, että muutama metri taaksepäin, eipäs varasteta ihan noin paljon. Siinä oli avautua jälleen vaarallinen vastahyökkäys salolaisjoukkueelle. Siirtola heittää laitaa mitkin, Mucacci. Sitten Peltola pystyy pitämään palloa. Sitten tulee keskitys. Siirtola keskittää. Siellä löytyy omia pelaajia, kunnes sitten Leevi Puputti on hukata pallon, mutta Vili Ruuskanen tulee apuun ja purkaa tilanteen keskialueelle. Salpa pudottaa alaspäin Santeri Aaltoselle. Aaltonen käyttää Pyry Tenholla. Pyry Tenho saa pallon takaisin. Aika ylös tulee kyllä Santeri Aaltonen antamaan palloa, kun se Teemi Lindqvist saa pidettyä pallon alueella. Käyttää palloa Topias Tiaisella, kunnes sitten tilanne kuivuu. Kaapo selvittää tilanteen. Otterun erotuomari päättää ensimmäisen puoliajan. Kaapo johtaa siis 1-0. Maalintekijänä oli Juho Salminen Elias Mastokankaan syötöstä ottelun 30 peliminuutilla. Ja pieni summaus. Pyytäisin, Pauno, sinulta vielä. Kaapo johtaa 1-0. Ei varmasti ihan turhaa sanoa, että ihan ansaitusti. No, peli oli kokonaisuudessaan melko tasainen. Kaapo aloitti hyvin ottelun. Salpa tuli peliin mukaan. Kaapo oli paremmat maalintekopaikat. Kaapo teki ottelun ensimmäisen maalin ja samalla ainoa maalin. Et voidaan sanoa, että 1-0 on ehkä sittenkin ihan oikeutettu tässä vaiheessa. Mistä kertoo se, että riketilasto Kaapo vain 2 rikottua tai vapaapotkua hankittua vapaa tai aiheutettua vapaapotkua, kun taas sitten Salpalla 12. Se kertoo siitä, että Kaapo lähti tähän otteluun niin kuin valmiimpana ja Kaapo lähti nimenomaan, että lähti pitämään vauhtia, ottamaan ylhäältä kiinni, käymään niin kuin nopeasti palloristoihin ja se yllätti Salpan, että Salpa ei varmaan ole tottunut, että joukku on sen verran hyvä, että se on Salpaan pystynyt varmaan pallonhallintapeleihin normaalimatseissa. Ja nyt tällä kertaa, kun se joutui tavallaan altavastaajaksi, niin se jäi vähän jälkeen että jalalla, ja siinä oli pakko sitten rikkoa. Juho Salmisen kauden 3. täysosumalla Kaapo johtaa Salpaa 2-0. Palataan vajan varttitunnin kuluttua.
Ja tervetuloa jälleen EOM jalkapallolehden sekä Kaarinan poikien yhteistuotantona toteutettavaan striimiin. Käynnissä on miesten kakkosen B-lohkon ottelu. Kaarinan pojat, Salon palloilijat, käynnistymässä on toinen puoliaika. Ja toinen puoliaika käynnistyy sitten Salpan ensimmäisellä pelaajanvaihdolta. Nimittäin kentältä otetaan pois numero 7 Topias Tiainen ja hänen paikalleen numero 24 Joni Mäkinen. Ottelu on tilanteessa 1-0, kun toinen puoliaika starttaa. Mikko Valtanen laittaa palloa oikeaan laitaan, mutta sitten jatkajia ei ole. Salpa pääsee palloon. Salpa laittaa pitkällä diagonaalipallolla, mutta Joel Konskanen selvittää tilanteen. Kakkospallo on kuitenkin Salpa. Salpa tulee tähän toisen puolen alkuun terävästi. Valtteri Peltola pääsee palloon. Sitten lopulta tulee Emil Enqvistin keskitys, mutta siellä on hyvin kaapupuolustus hereillä. Kaapo joutuu tähän toiselle puolelle pelaamaan kyllä tiukkaan aurinkon paisteeseen. Pelaajat eivät nähdä onnolla palloa, kun sitten kova tilanne edelleen käynnissä, kunnes sitten lopulta tulee purku. Ja purkupalloon pääsee Juho Salminen. Salminen pudottaa Mastokankaalle. Mastokangas lähtee haastamaan, ottaa liinoja kiinni, pudottaa vähän alaspäin. Sieltä löytyy Jani Jussila. Jani Jussila onnistuu pelaamaan Leivi Puputille. Puputti sitten takaisin Mastokankaalle. Mastokankaalla on nyt tilaa nousta. Ja Mastokangas myös nousee, kunnes sitten katsoo, että on parempi rauhoittaa tilanne, pudottaa Leivi Puputille. Puputti, kova kamppailua. Jani Jussila pysyy pallossa. Hetken aikaa, kunnes sitten menettää ja siitä tulee rajaheitto. Toisella puolella yksi vaihto siis tuli. Joni Mäkinen numero 24 kentälle ja numero 7 Topias Tiainen otettiin pois. Muita tilastomerkintöjä ei tähän toisen puoliajan alkuun ole vielä tullut. Kolme varoitusta Salpa sai ensimmäisen puolen ajalla aikana. Topias Tiainen varoitettu pelaaja, kuten myös Santeri Aaltonen ja Niko Leskelä. Rikkeet menivät niin, että Kaapo rikkoi kahdesti ja Salpa 12 kertaa, paitsi että Kaapo 2, Salpa 1 ja kulmapotkut sitten Salpalle 2-0. Virallista laukaisutilastoa ei ole tarjolla, mutta tällaiset epäviralliset laukaukset, ne laukaukset, jotka eivät jääneet kenttäpelaajan blokkeihin, menevät Kaapolle 4-3. Kun sitten Salpa on jo rakentamassa hyökkäystä, pudotetaan kuitenkin alaspäin. Lopulta aina Pyry Tenho pudottaa Santeri Aaltoselle, jonka jalasta on lähtenyt kyllä paljon avauksia, niin lyhyitä kuin pitkiä. Kun palloon pääsee lopulta Vili Ruuskanen, ja Vili Ruuskanen näkee parhaammaksi laittaa pallon vain kauas pois, kunnes sitten Pyry Tenho pudottaa alaspäin, saa kuitenkin pallon takaisin. Lopulta Niko Leskelä tulee hakemaan tuosta 16 alueen tuntumalta palloa. Nyt Salpa pystyy pelaamaan palloa maissa, kunnes sitten pallolle Joel Kontkanen. Kontkanen taistelee hienosti pallon ojan perälle. Ojan perä alaspäin Vili Ruuskaselle. Ruuskanen lopulta Jesse Peltoselle. Kun siellä on sitten Rami ojan perä kokenut kovia, tuskaisesti kuvan ulkopuolella kärvistelee ja pystyy kuitenkin jatkamaan. Kun sitten Salpa tulee vaarallisesti syöttölinjan taakse, mutta se ei tavoita tällä kertaa omia. Elmo Heinonen siinä tuon viimeisen syötön antajana. Tilanne on siis 1-0 ja tuo ottelun ainokainen maali syntyi 30 peliminuutilla maalin tekijänä Juho Salminen, syöttäjänä Elias Mastokangas. Kun siellä on sitten 16 metrin tuntumassa Kaapon pelaaja kokenut kovia, pyydetään huoltajakin sitten paikalle ja näin myös tapahtuu. Ottelun yleisömääräkin kuulutettiin tuossa ensimmäisen puolen aikana, se oli 320, joten arvio siitä, että reilut 300 tänään paikalla ei ihan päästä ollut haettu, nimittäin kyllä tuo 320 aika lailla kutinsa pitää, kun silmämääräisesti katsoo yleisömäärää tuolla pääkatsomossa, kun sitten tälli on tullut tuonne polven sivustaan ja kylmä spreitä siihen laitetaan ja toivotaan, että
Elias Maastokangas pystyisi peliä sitten jatkamaan. Elias Maastokangas, joka jo aiemmin sanottua, niin on niitä FC Interin sopimuspelaajia, mutta lähtökohtaisesti pelaa tämän koko kauden lainasopimuksen turvin Kaarinan poissa täällä kakkosessa. Niin, B-lohkossa pelataan tänään toinenkin ottelu Rankula IFK vastaan HJS Akatemia. Ottelu käynnistyi puoli tuntia myöhemmin kuin tämä ottelu. Siellä tilanne edelleen 0-0. Kun sitten kaikki on valmista, jälleen pelataan. Laitaa pitkin pyritään syöttämään, mutta tuo syöttö ei tavoita omia. Sitten pallo nousee valtaisen jalasta taivaisiin ja kovaa kamppailua. Kunnes sitten pallo lopulta kaapuu puolustuslinjaan, pudotetaan alaspäin Jesse Peltoselle. Peltosen syöttö tavoittaa Louhelan, mutta Louhelan syöttö ei tavoita ojan perää. Sieltä tulee Salpa, Otto Schultz pelaa vasempaa laitaan, pudotetaan alaspäin. Sieltä löytyy Jami Siirtola, Siirtola vaihtaa puolta. Moni olisi odottanut jonkinlaista jo etoratkaisuyritystä, mutta hän syöttää Emil Enqvistille ja Enqvist kuitenkin sitten menettää pallon. Kaapu pääsee palloon, pitkällä pallolla tavoitellaan Kuusioon. Kuusiota, mutta Kuusio ei pääse palloon ja lopulta Kuusion kautta pallo sitten sivusta yli. Salpa pelaa nopeasti tuon rajaheittotilanteen. Rakentaja on hyökäystä. Lopulta Niko Leskelä. Niko Leskelän syöttö ei tavoita linjan taakse omia, kun sitten Maastokangas on pystynyt palautumaan takaisin kentälle. Enqvist keskittää. Vaarallinen keskitys tuleekin, mutta siellä on hyvin Kaapon puolustus hereillä. Kun sitten on Rami Ojan perällä, olisi hyvä väylä edetä. Hän lyö kuitenkin liinat kiinni, ottaa omia pelaajia enemmän mukaan. Syöttö linjan taakse on mainio. Siitä tulee paikka ja hyvä paikka on Juho Salmisella, mutta Santeri Aaltonen torjuu tilanteen kulmapotkuksi. Ja siinä on tämän toisen puolian ensimmäinen todellinen maalipaikka, kun jälleen pääsee yrittämään Juho Salminen. Hän on ollut kaksi paikkaa aikaisemminkin, toisesta niistä kyllä maalin myös teki, mutta ei tee maalia tällä kertaa. Erittäin hyvä maalipaikka, nokatusta jo maalivahdin kanssa, mutta niin vain maalivahti vetää tällä kertaa pidemmän korren, kun kulmapotku annetaan lyhyenä. Sitten sieltä tulee Maastokankaan keskitys, se jää blokkiin ja siitä tulee sitten heti perään toinen kulmapotku ja jälleen Niklas Kuusio asialla, joten kulmapotkutilasto numeroiden valossa tasoittuu kahteen. Tulisiko nyt sitten Kuusilta suoraan vähän pidempään ja kyllä tulee, taka-alueelta tulee, mutta siellä on salpalaispelaaja valmiina, kakkospallon pääsee kuitenkin Mikko Valtanen ja häntä rikotaan ja siitä saa Kaapo vapaa potku. Se on muuten ensimmäinen tällä toisella puolella, ensimmäinen vapaa potku. Elias Maastokangas asettelemaan tätä vapaa potkua. Yksi pelaaja muurissa, keskitystä varmasti luvassa, mutta tuo keskitys jää heti ensimmäiseen pelaajaan. Sitten sieltä tulee Mikko Valtasen toimitus maalille palloa, se jää pelaajiin. Sitten Joel Kontkanen purkaa palloa, sitten mennään vähän sulle mulle tyyliin nyt tällä hetkellä. Ei oikein kummankaan hallussa oikein kunnolla palloa ole, kun sitten linjan taakse syöttöä, mutta Joel Kontkanen on hereillä. Joel Kontkasen purku on kuitenkin huono, se jää Niko Leskelään. Leskelä lähtee haastamaan, pyrkii pelaamaan laitaan, mutta Valtteri Peltola ei ole tuossa tilanteessa samalla sivulla ja pallo lopulta päädystä yli. Nyt kun tätä toista puoliaikaa on pelattu sen 10 minuuttia, niin Pano Kymäläinen, minkälainen arvio tästä toisesta puolesta alusta, miten se näkyy, että Kaapo johtaa peliä? No ei se oikeastaan näy millään tavalla, että tämä on ihan samanlainen kuin tämä ottelun alku oli. Sanoisin, että varovaista peli nyt tällä hetkellä on tietty Kaapolta ja Salpallahan tästä tuska kasvaa niin kuin joka minuutti. Se ei ole vielä millään tavalla saanut
omaa pelikäyntiin. Se ei ole yhtään tässä ottelussa niin kuin päässyt niskan päällä toisellakaan jaksolla, vaan Kaapo nimenomaan on nyt sitten kuitenkin vienyt tätä toisen jakson alkua, vaikkakin tämä nyt on ollut tasainen, mutta yksi maalintekopaikka, josta peli olisi ollut lähes sitten ratkaistu sillä. Vielä nyt Salpa on kyllä pelissä mukana, että kaikki on mahdollista. Kaikki on vielä mahdollista, niin paljon peliaikaa on jäljellä, runsas puoli tuntia, kun sitten Kaapo hyökkää, Louhela pelaa takaisin Kuusiolle. Kuusio ei tavoita omia yrittäjä alaspäin pelaa Kontkaselle, mutta Salpa pelaaja pääsee väliin ja lopulta sitten Kuusio päättää jättää pallon vain Joel Kontkasen heitettäväksi. Vasenta laitaa pitkin, sitten hyökätään, Kuusion keskitys, pysähtyy kuitenkin Salpa pelaajiin, Salpa pääsee rakentamaan jo hyökkäystä, tullaan Jalamalla ja lopulta sitten Niko Leskelä saa hankittua omalle joukkueelleen siitä rajaheiton. Rajaheito pelataan alaspäin aina maalivahti Santeri Aaltoselle, Aaltonen vaihtaa puolta, sieltä löytyy lopulta sitten Otto Schultz. Schultz pudottaa sen takaisin Aaltoselle ja Aaltonen nauttii tulla antamaan näitä pitkiä avauksia tuohon 40 metriin. Kun sitten Mikkel Ouhela pääsee tuohon palloon, käynnistää vastahyökkäyksen ja siellä on paikka jo Niklas Kuusiolla, mutta Kuusion laukaus karkaa oikealta ohi maalin. Se oli varmasti sellainen harjoiteltu juttu, että noihin Santeri Aaltosen avauksiin pyritään pääsemään ja sitä kautta niihin reagoimaan myös nopeasti. Kun sitten Salpa hyökkää, mutta ahdasta on. Kuitenkin Peltola etenee ja etenee jopa mallikkaasti niin, että saa syötettyä sen oikeaan laitaan. Ja oikeanlaista laidasta tulee keskitys. Sitten pudotetaan jo alaspäin. Sieltä tulee kova laukaus ja sen laukauksen esittää numero 7 Albion Mutaci. Ja Mutaci esittelee kyllä hienoa laukaisutaitoa. Mutaci, joka 2 maalia tällä kaudella on viimeistänyt, laukoo hiukseen hienosti sivuverkkoa viistään tuon pallon ohi maalin, joten siinä oli kyllä jo vaarallinen ja voisi sanoa melkein ensimmäinen vaarallinen tilanne Salpalta tähän toiselle puoliajalle. Pallo jälleen pelissä, kamppailu keskialueella, pallo ilmassa sitten, Salpa voittaa tämän pääpallon, Mutaci pyrkii pelaamaan linjan taakse Peltolalle, mutta siihen pääsee Leevi Puputti väliin, sitten kamppaillaan pallosta ja lopulta sitten Ilmo Heinonen rikkoo ja siitä saa Kaapo vapaa potkun. Joel Kontkanen pelaa vapaa potkun alaspäin Jesse Peltoselle. Kontkanen lähtee jalalla päin kulottamaan ylös. Pelaa maissa, mutta nyt on epätarkka syöttö. Siihen pääsee Juho Montola, pelataan aina maalivahdille, sitten Pyry Tenho pelaa takaisin Aaltoselle, Aaltonen sitten Schultzille, sitten tullaan vasenta laitaa pitkin, keskustasta löytyy Juho Montola, Montola lähtee haastamaan, mutta tie on hetken aikaa tyrehtynyt, nyt pientä pallorallia, Valtteri Peltola, mutta Valtteri Peltola menettää pallon Louhelalle, mutta Louhela ei saa pelattua palloa omille. Salpa pääsee uudemman kerran palloon. Siirtola, Jami Siirtola pelaa Mutacille. Mutaci pudottaa alaspäin. Ja kunnes sieltä tulee sitten Niko Leskelän keskitys, siihen Kaapo pääsee väliin. Kaapo kyttää nyt näihin tilaisuuksiin vastahyökkäyksiin. Ja nyt tulee sitten Niklas Kuusiolta erinomainen syöttö Juho Salmiselle. Salminen haastaa, mutta pallo ei pysy mukana. Siihen liukuu Otto Schultz niin, että Salpa pääsee peliin. Nyt mennään vauhdilla toiseen päähän. Valtteri Peltolan syöttö tavoittelee Elmo Heinosta kärjestä, mutta Heinonen ei tuohon palloon ennätä, ei sitten millään. Kun sitten kaksinkamppailutilanne on keskialueella, Juho Montola pelaa laitaan. Kovaa kamppailua. Louhela saa väännettyä pallon Kaapolle. Louhela löytää sitten ojan perän. Salpa pääsee keskiympyrän tuntumassa jälleen kerran palloon. Lopulta sitten Mikko Valtanen korjaa. Se on kyllä Mikko Valtanen saa pelattua hienosti laitaan Niklas Kuusiolle. Kuusio katselee, mistä löytyy syöttöpaikkaa. Pudottaako alaspäin? Kyllä näin tapahtuu. Elias Maistokangas, joka tässä ottaa yhden maalin syöttänyt, lähtee keskittämään ja Salminen pääsee puskemaan, mutta Salmisen pusku menee ohi maali. Maalivahti pääsee siihen väliin kuitenkin siinä
puolikas paikka pääsee syntymään Kaapolle, kun sitten Salpa jo hyökkää, mutta keskialueella tämä hyökkäys tyrehtyy. Maastokangas käyttää Kuusiolla, mutta Kuusion jatkoyritys ei onnistu. Se ei tavoita Maastokangasta. Salpa vuoro tulla. Kovaa kamppailu keskialueella, mutta Jani Jussila hoitaa tilanteen mallikkaasti aina lopulta maalivahti Jesse Peltoselle saakka ja Jesse Peltonen laittaa sitten ihan pitkällä pallolla palloa lentämään. Joukkueen kokoonpanot voidaan käydä nopeasti läpi. Kaapo maalilla, Jesse Peltonen puolustuslinja. Vasemmalta Joel Kontkanen, Vili Ruuskanen, Levi Puputti, Jani Jussila. Vasemmassa laidassa Rami Ojanperä, oikeassa Elis Mastokangas, keskikentän pojalla Mikko Louhela sekä Mikko Valtanen, kymppipaikalla Niklas Kuusio ja kärjessä Juho Salminen, kun sitten keskityspallossa kovaa kamppailua, paloutuu Valtteri Peltolalle ja sitten tulee laukaisupaikka, laukaisemaan pääsee numero 16, Jami Siirtola, mutta tuo veto peitetään, nopeasti heitto, mutta Kaapon puolustus kuuliaisesti hoitaa tilanteen ja lopulta sitten Louhelaa rikotaan, sitten vapapotku annetaan nopeasti, pitkän diagonaalisyöttö toiselle puolelle, kunnes sitten lopulta Kaapo saa siitä tilanteesta rajaheiton. Salpan kokoonpano maalilla Santeri Aaltonen, puolustuslinjan vasemmalta Emil Enqvist, Otto Schultz, Pyry Tenho, Jami Siirtola, keskinnän pohjalla Niko Leskelä sekä Juho Montola, sitten kymppipaikalla Valtteri Peltola, vasemmassa laidassa on tauon jälkeen kentälle tunnut Joni Mäkinen, oikealla lailla Albion Musaci ja ihan piikissä Elmo Heinonen. Yksi vaihto siis Salpa suorittanut, muita vaihtoja toistaiseksi ei ole nähty, kun sitten Kaapon heitto jättää toivoisen varaan, se menee suoraan Salpalle. Salpa rakentaa hyökkäystä, oikea laitaa pitkin, mutta Louhela liukuu hienosti palloon, saa pelattua sen omille, mutta sitten Joel Kontkasen syöttö, se on heikko, se menee sivusta yli. Sitten tulee Kontkanen uudestaan palloon, saa pelattua sen ojan perälle ja lopulta sitten Kaapon uusi heitto. Edetään 5 metriä eteenpäin, ollaan keskiviivan hyökkäyspuolella, kun sitten Louhela jatkaa sen Kuusiolla, Kuusio ojan perälle, mutta ojan perän syöttö jää vastustajalle. Sitten sieltä tulee Schultzin avaus ja lopulta Kaapo pelaajan kautta sivusta yli. Vähän alkaisi pikkuhiljaa näyttää siltä, että Salpakin alkaa heräämään tähän toisen puoliaikaan paremmin ja paremmin, mutta kuuliasti kyllä Kaapo puolustaa varsinkin tuon keskustan noin 35-40 metriä omasta maalista. Joo, kyllä. Nyt näkyy selvästi se, että kun pelikello on käynyt, niin Kaapo on tässä pelissä niin kuin koko ajan tavallaan valmiimpi ja se reagoi herkemmin näihin tilanteisiin. Se täyttää tyhjät paikat, se pakottaa tavallaan Salpan pelaamaan tuohon keskelle ja sitten yksi mikä on Kaapolla äärimmäisen hyvä, niin nopeasti ne on käynyt pallolliseen kiinni ja on hyvin arvokkaita pallonriistoja tullut ja kyllähän tässä nyt näyttää siltä, että Kaapo tämän ottelun haluaa voittaa ja tekee kaikkea sen eteen ja pelaa kypsästi kyllä. Pakko kehoa keskikentän pohjakaksikkoa Mikke Louhelaa, Mikko Valtasta. Erittäin peränantamatonta työskentelyä tuossa. Puolustaa hyvin ja auttaa keskuspuolustajan duunia tuossa puolustustyössä. Joo, kyllä se on totta, että tämä mikä on tavallaan ollut Kaapon ongelma koko kauden sillä tavalla, että keskikentän läpi on päästy helposti pelaamaan ja puolustus taimalle linjalle on tullut paljon paineita ja sitä kautta niitä tilanteita, kuten viimeksi täällä musaottelussa, niin nyt ilmeisesti valmennus on siihen reagoinut ja tehnyt sen eteen töitä ja nyt näkyy sitten. Kun sitten Salpa on tekemässä seuraavaa vaihtoa, mutta sen täytyy odottaa seuraavan pelikatkoon. Kentältä otettaneen pois numero 10 Niko Leskelä ja tilalle on tulossa Huskar Aftab, kun Salpa pysyy edelleen pallossa. Sitten lähtee laitaa syöttö, mutta sen haistaa Rami Ojanperä ja pelaa pallon sitten lopulta sivusta yli ja vaihto pääsee. Kun sitten myös Kaapo vaihtaa. Eli molemmien vaihto tulee samaan aikaan. Niko Leskelä siis pois ja
numero 11 Huskar Aftab. Ja sitten Kaapokin tässä samassa kellonajassa. Mitäs arvioisit pelikellosta, kun ei tässä suunnilleen nähdä sitä? Voisi sanoa sellainen, olevan sellainen 64 minuuttia aika tarkkaan, kun sitten Jani Luoma tulee kentälle ja sitten kaapottaa pois numero 60 Rami Ojanperän. Ja kentällä siis numero 26 Jani Luoma. Kun sitten Jani Ussila laittaa pitkää palloa, se ei tavoita Jani Luoma, joka juuri vaihdosta tuli kentälle. Pallo karkaa sivusta yli. Kun sitten nähdään se, jälleen se ihme, tämän puolen ensimmäinen vapapotku Salpalle. Kaapon ensimmäinen rike, mutta toisaalta rikkeiden määrä on aivan selkeästi vähentynyt sitten ensimmäisen puolen, koska ensimmäiseen 15 minuutin tässä ottelussa Salpalla oli jo 4-5 rikettä. Ja se näkyy myös sitten varoitustilissä ylipäätänsä tuo kova rikkeiden määrä, joka oli kaikkiaan 12 ensimmäisellä puoliskolla, niin se näkyy kolmena varoituksena Salpan tilanteesta, kun Salpa saa tästä samalla myös sitten erikoistilanteen. Salpa laittaa sinne boksiin kaikkinensa tällä hetkellä 4 pelaajaa, mutta myös varmasti tuo Valtteri Peltolakin sinne säntä, joka on aivan tuossa rajan tuntumassa. Lisää pelaajia, nyt siellä on jo 6, keskitys tulee taka-alueelle, kovasti tuleekin ja vaarallinen tilanne tulee, mutta Jesse Peltonen on selvittämässä tilannetta ja Salpa saa siitä rakennettua ihan kohtuullisen näköisen tilanteen, kun sitten samasta tilanteesta myös Salpa saa tämän puoliajan ensimmäisen kulmapotkun. Hyökkäyssuuntaan näiden oikealta puolelta tulee taka-alueelle, mutta se onnistutaan selvittämään. Tyylikkäästi selvittääkin Vili Ruuskanen tuon tilanteen. Se käynnistää jopa sitten lopulta Salpalle vastahyökkäyssauman ja sieltä laitaa pitkin tullaan kovaa. Ja lopulta sitten Juho Salmista rikotaan niin, että sieltä myös nousee varoitus. Ja kuka tuo varoitettu pelaaja sitten lopulta on? Se on nähdäkseni numero 3 Pyry Tenho. Eikö ole? Kuka hän on? Juho Montola todennäköisesti. Ja samalla myös sitten tulee vaihto. Ja numero 18 otettiin sieltä pois Salpan puolelta. Ja numero 18 han on Elmo Heinonen piikistä. Salpa vaihtoi, kentältä poistui 18, Elmo Heinonen, kentälle 25. Ja kentälle 25 Jaakko Oksanen, kun sitten erikoistilanne on valmis. Niklas Kuusio lähettää keskityksensä, mutta se jää Salpan pelaajiin. Sitten kakkospallon kuitenkin voittaa Kaapo. Keskellä pelataan Joel Kontkanen. Kontkanen lähettää hyvän keskityksen. On mennä linjan taakse, mutta Salpa pelaajat pääsevät vapaa tuohon palloon. Ja sitten vasta hyökkäys. Ja lopulta sitten siellä on vaihdosta tullut Huskar Aftabin kädet sen verran selässä, että siitä tulee kun tuleekin Kaapolle vapaa potku. Puhuin niistä rikkeiden määrästä, että niitä on selkeästi vähemmän, mutta nyt on jo ennättänyt kertyä tälle toiselle puolelle 5 rikettä Salpalle. Eli kyllä Salpa ihan samanlaisessa tahdissa on kuin tuossa ensimmäisellä puolella, kun sitten Jesse Peltonen lähtää pitkällä pallolla tuon vapaapotkun. Kakkospallo voittaa Louhela. Louhela rakentaa vasempaan laitaan. Elias Mastokangas haastaa. Pelaa sitten kantapäällä hienosti Kuusiolle. Kuusiolla paikka, mutta Kuusio on paitsion puolella, joten se siitä tilanteesta ja se on toinen tällä puolella Kaapolle, paitsi on 4. kaikkiaan. Santeri Aaltonen antaa tämän. Pelaa sen toppari Otto Schultzille. Schultz kuitenkin palauttaa nopeasti sen maalivahdille. Schultz. Ja sama kuvio jälleen toistuu ja Aaltonen nousee 30 metriin. Löytää sitten oman päällä keskialueelta. Pallo kuitenkin riistetään nopeasti pois Montolalta ja
Sitten on paikka käynnistää jo nopea vastahyökkäys Kaapolta. Maastokangas. Mangas katsoo minne syöttää. Pudottaa alaspäin Leivi Puputille. Puputti. Pelaa Mikko Valtaselle. Valtanen löytää Jani Jussilan. Jussila kuitenkin takaisin Valtaselle ja Valtanen rauhoittaa alaspäin Leivi Puputille. Ja lopulta maalivahti Jesse Peltonen pääsee palloon. Jesse Peltonen laittaa pitkää palloa. Tavoittelee sieltä Mikki Louheela. Louheela häviää tuon kamppailun. Salpa pääsee palloon, mutta sitten tulee Juho Montolalta. Harha syöttö, pallo menee lopulta sivusta yli. Montolahan kuuluu muuten niihin 99 syntyneisiin, jotka pelaavat tänä vuonna alle 19-vuotiaiden EM-kisoja täällä Suomessa. Suomi järjestää nämä aina mukana 7 muuta joukkuetta karsintojen kautta selvitti tiensä. Ja Montolahan peluutetaan maajoukkuessa, mikäli hän siihen valitaan, mutta niissä harjoituspeleissä, mitä viime ja tämän vuoden aikana U19-joukkue on pelannut, missä Montola on mukana, niin Montola on toppari. Miten sinä näet vanhana topparina Montolan edellytykset ja ominaisuudet? Onko toppari parempi paikka vai tuo keskikenttä, missä täällä seuraajakuvassa häntä on nähty? No, siis tämän ottelun perusteella on vaikea sanoa, mikä se paras paikka on, mutta kun katsoo Salpan topparipari on Schultz ja Tenho, niin kyllä siinä on tyypilliset topparit. Molemmat kyllä pelaa hyvin, että voisikohan tässä olla käydä niin, että tässä Salpan joukkueessa Montolan oikea paikka on nimenomaan tuossa keskikentällä. Ja jos hänellä on jonkun verran sitä niin kutsuttua topparimentaliteettiä, niin se kyllä toteutuu tossa. Joo, kyllä näin on. Ja sitten pahaksi onneksi pallo menee Kaapon oman pelaajan jalasta maaliin. Epäonen soteri on Vili Ruuskanen, nimittäin sieltä tulee Salpan pelaajan laukaus. Sen onnistuu torjumaan eteen Jesse Peltonen ja lopulta sitten Vili Ruuskasen jalasta pallo menee omaan maaliin ja peli tasoittuu 1-1. Näin se vain on. Kylmää kyytiä. Peli tasoittuu ja 72. peliminuutti pelikellossa, kun sarjakärki, lohkokärki, Salon paloilijat tasoittaa pelin 1-1. Peli jälleen käynnissä. Oma maalin tehnyt Vili Ruuskanen pelaa sitten Joel Kontkaselle. Kontkanen löytää Maastokankaan. Maastokangas harhauttelee. Tulee kiire. Valtteri Peltola, pystyykö riistämään pallon? Sitten on kovaa peliä tuossa. Ja siellä käydään vähän jälkikäteenkin sitten sorkkimassa. Ja potkansemassa polvella päähänkin, että kyllä siellä käydään nyt aika lailla kierroksella kyllä. Kun sitten erotuomari vähän rauhoittelee tunteita ja lopulta sitten näyttää, että pillistä jatketaan, mutta se on erikoistilanne, vapaa potku oikealta laidalta ja Jami Siirtola tulee tätä keskitysvapaapotkua antamaan. Kierteeseen tulee taka-alueella, mutta se on sen verran epätarkka, että se menee sivusta yli. Siihen ei ole mitään asiaa, ei edes Huskar Aftabilla, joka siihen palloon ensimmäisenä yritti. Joka tapauksessa tosiasia on se, että Salpa on tasoittanut, kun lähestytään viimeistä varttituntia tässä ottelussa pelin 1-1. Kun sitten rikotaan hyökkäysalueella. Kaapo pelaa ja Kaapo saa siitä itselleen vapaa potkun. Jesse Peltonen menee kaikissa rauhassa antamaan tätä vapaa potkua. Pitkä avaus tavoittelee Jani Luomaa. Jani Luoma ei kuitenkaan voita palloa. Ja lopulta Niklas Kuusion kautta tuo pallo menee yli rajoin. Salpa rakentaa nyt vasenta laitaa pitkin hyökkäyksen. Lopulta Leevi Puputti pääsee väliin. Purkaa pallon vain varmasti sivusta yli. Nyt ottelussa on aika lailla se pelimiehen vartti käynnistymässä. Ja kun peli on 1-1, niin varmasti nyt sitä kuuluisaa sankarinviitan haltiaa ja hamuavaa pelaajaa kyllä tässä haetaan. Ja jälleen sitten Salpa saa erikoistilanteen, joten vaarallinen tilanne tulossa. Ja 3 rikettä täällä toisella puoliajalla ja Kaapolla ja jokainen 3 on myös sitten ollut erikoistilanne, eli nyt ollaan niin sanotusti jännän äärellä. Miten näet, onko tässä nyt sellainen jonkinlainen etsikkoaika menossa Salpalla? Joo,
Salpa sai tasoitusmaalin ja samalla tietty uskoa siihen omaan pelaamiseen. Ja se, että Kaapo menetti johtoaseman, niin tarkoittaa käytännössä sitä, että nyt sitten Kaapo on hyvinkin varulla tämän viimeisen 15 minuuttia. Ja Salpa tulee nyt varmaan aika vahvasti tämän lopun. Joo, ja tuossakin oli kyllä vaarallinen vapaa potku. Kova laukaus tuli Jami Siirtola ja Pyry Tenho oli pelaaja, joka oli takatolpallaan valmiina, mutta ei saanut oikein kunnon osumaan siihen palloon. Joten siinä oli hyvä tilanne Salpalla, kun sitten tulee Jesse Peltoselta. Harvinainen harhasyöttö, se menee sivusta yli. Ja Salpa pääsee jatkamaan pyörityksiä. Jami Siirtola heittämään palloa. Pelaa sen sitten kärkeen. Lopulta sitten Kaapo pystyy ainakin puolittain purkamaan tilanteen. Lopulta Valtteri Peltola pääsee palloon. Peltola haastaa ja häntä rikotaan. Ja siitä tulee sitten ensimmäinen varoituskin Kaapon pelaajalle. Se on Jani Luoma, joka tuon varoituksen saa. Ja samalla erittäin vaaralliselta etäisyyksiltä tuo erikoistilainen vapaa putka. Noin sellainen 80 minuuttia suunnilleen on pelattu. 76 peliminuutti suunnilleen on menossa tällä hetkellä. Ei nyt aleta ihan vielä liioittelemaan. Mutta joka tapauksessa vapaa potku Salpalle parista kymmenestä metristä. Se on tosiasia. Ja vastuun tästä vetämisestä näyttäisi ottavan Albion Musacci. Hän on päättäväisen näköinen pallon takana ja hänenkö vasemmalla jalallaan tuo veto lähtee? Kyllä näin on. Ja kova terävä laukaus tulee ja pääsee yrittämään toisenkin kerran. Molemmat laukaukset vain pysähtyvät Kaapon muuriin. Kaapo lähtee sitten rakentamaan jo vastahyökkäystä. Sitten tullaan. Ja lopulta siellä kyllä rikotaan nyt sitten pahasti. Jälkikäteen Jami Siirtola kyllä kopauttaa pahan näköisesti Jani Luomaa. Kun sitten Salpa hyökkää, erotuomari nyt ei ole ollenkaan tilanteen tasalla, kun joka puolella kenttää tapahtuu yhtä sun toista. Kun sitten tulee jo Kaapon vuoro hyökätä, joo Salmiselle pelataan linjan taakse. Salminen tulee, haastelee rangaistusalueelle, olisi jo vetoesäisyyksillä, mutta sitten sortuu omaan näppäryyteen, menettää pallon. Siinä olisi voinut ratkaisua hakea paljon nopeammin, kun sitten Leevi Puputti tulee erinomaisesti tuon tilanteeseen. Katkoo Salpan orastavan vastahyökkäyksen, Puputti menettää kuitenkin tuolla hyökkäysalueella pallon. Sitten Valtteri Peltola. Peltola pelaa rauhassa. Sitten pelataan linjan taakse hyvää palloa. Musacci olisi tuohon palloon päässyt, mutta ei pääse siihen. Pääsee toinen Salpa pelaaja. Sitten tulee, sieltä tulee Joni Mäkinen. Rauhoitetaan kuitenkin alaspäin. Aftab lähtee hakemaan laukausta, mutta se pysähtyy kyllä vahvaan peittoon, vahvaan blokkiin. Ja sitten Kaapo pääsee palloon. Kun sitten siellä tulee mielenkiintoisia tempauksia tältä laidalta nimittäin. Kentällä on tulossa Jari-Pekka Jääskelä, joka antoi kyllä vähän kylmää suihkoa siellä loppuun asti tsempanneille Salpa-pelaajille, joten tällaista pientä henkistä sodankäyntiä käydään, ja tämähän kuuluu nimenomaan siihen paikallisotteluiden henkeen, vai kuinka? Joo, kyllä. Tässä kaikki nyt tehdään sitten peliaikaa niin paljon vähän, että kaikki tehdään, mitä voidaan vastustajaa pystyä järkyttämään. Kyllä tästä tulee ihan mielenkiintoinen loppu, että Salpa tätä nyt niin kuin tavallaan painaa, että Salpa tässä hakee enemmänkin joukkueena sitä johtomaalia ja sitten taas Kaapo luottaa noihin nopeisiin pistoihin, jotka saattaa sitten Salmisen toimesta päättyä vaikka niihin. Niin Salminen yhden maalin jo tässä ottelussa on tehnyt, miksei voisi heittää toistakin, eihän sitä tiedä, kun sitten Kaapo tekemässä toista vaihtoa. Vielä ilmeisesti, ei kyllä siihen annetaan ilmeisesti lupa. Siellä on tulossa kentälle Jari-Pekka Jääskeläinen ja kentältä otetaan pois Elias Mastokangas. Mastokangas jo syötti tuon Kaapon ensimmäisen maalin. Kentältä poistuu 31 Elias Mastokangas. 78 minuutti suunnilleen. Sitten paitsi on jälkitilanteessa sitten vapaa potku Kaapolla, sieltä lähtee pitkä avaus, Salpan pelaajat kuitenkin herellä, kakkospalossa Louhela pelaa sitten
juuri vaihdosta tulleelle Jääskeläiselle. Jääskeläisen syöttö ei oikein kunnolla tavoita omia. Se antaa mahdollisen Salpalle vastahyökkäykseen ja sitten tuleekin hyvä syöttö linjan taakse, mutta ei aivan pikkelä kinttuinen. Huskar Aftab tuohon palloon pääse, Jesse Peltonen. Ei välttämättä niin vikkelä kinttuinen, mutta ehkä hieman etulyöntiasema tuossa tilanteessa oli ja sai tuohon pallon. Peltosen pitkä avaus tavoittaa Jani Luoman. Jani Luoma pelaa sitten Mikki Louhelalla. Louhela laittaa sitten ykköskosketuksella heti laitaan. Sieltä löytyy J.P. Jääskeläinen. Jääskeläinen harhauttelee, mutta syöttö ei tavoita omia. Luoma tulee tilanteeseen, mutta ei saa sysättyä palloa omille. Kovaa kamppailua. Sitten tulee laitaa pitkin ja lopulta sitten J.P. Jääskeläinen pelaa, joka tuossa tilanteessa rikkoo. Siitä saa Salpa vapaa potku ja se on viides vapaa potku toisella puolella ja se on ensimmäinen vapaa potku, mikä ei ole erikoistilanne vapaa potku. Eli se pelattiin ihan tuolla keskeloilla, mutta nopeasti kuitenkin Salpa tulee. Jaakko Oksanen. Jaakko Oksanen pelaa sitten Montolalle. Montola lähtee hakemaan. Ilmeisesti näkisin, että syöttöä tuonne toiselle puoliskolle, eli vähän linjan taakse, mutta se syöttö jätti kyllä toivomisen varaa kyllä roimasti. Käynnissä Kaarinan poikien ja Salon Paloiden välinen kakkosen pelokon ottelu. Pelaamatta vielä sellainen 10 minuuttia, tilanne tasan 1-1. Kun sitten Kaapo hyökkää, Niklas Kuusio pystyy pitämään palon alueella, mutta pallo ajautuu lopulta sitten Salpan maalivahti Santeri Aaltoselle. Aaltonen heittää pallon lyhyenä. Sieltä löytyy Pyry Tenho. Tenhon syöttö on epätarkkaiseen J.P. Jääskeläiseen, mutta Jääskeläisen syöttö jaloista palloa ei hyvällä onnillakaan mene omille. Lopulta pallo aina ajautuu Santeri Aaltoselle. Aaltonen laittaa sitten lopulta vasemmalle puolelle Otto Schultz. Schultz pelaa topparipariilleen Pyry Tenholle, jonka isoveli muuten Miro Tenho pelaa TPS:n liigajoukkueessa. Pyry Tenho laittaa pitkää palloa hyökkäykseen tavoitellen, mutta Kaapun puolustus on hedellä. Ja lopulta Mikko Valtanen purkaa pallon vain keskialueelle. Sitten sieltä löytyy Otto Schultz. Schultz pelaa sitten laitaan. Sieltä tulee Emil Enqvistin keskitys. Kun sitten vähän pientä sähinää rangaistusalueella. Kaapu pääsee purkamaan tilanteen ainakin puolittain. Lopulta Joel Kontkanen ja Kontkanen laittaa pitkää palloa ja purkaa tilanteen. Ja pallo on mennä Pyry Tenhon jaloista jopa yli, mutta Tenho saa pidettyä pallon alueella. Pudottaa sitten Santeri Aaltoselle, mutta tällä kertaa Aaltosella tulee harha syöttö ja pallo karkaa sivusta yli. Kontkanen rauhoittaa alaspäin. Vili Ruuskanen. Ruuskanen syöttö ei kenellekään. No, ei kenellekään, on ehkä väärillämmäs uskossa, se menee Salpa-pelaajalle. Salpa pääsee rakentamaan hyökkäystä, mutta lopulta Kontkanen pysäyttää sen. Pelaa Mikko Valtaselle. Mikko Valtanen laittaa pitkää palloa linjan taakse. Hyvä kierre siinä on. Alakierteinen pallo, se pysähtyy, mutta Salpa puolustus on hereillä ja purkaa pallon vain reilusti pois. Niklas Kuusio heittää lyhyenä sen J.P. Jääskeläiselle. Jääskeläinen. Kuusio, Kontkanen, Kontkanen vasemmalle Mikkel Louhelalle. Louhela rauhoittaa alaspäin, Vili Ruuskanen. Vili Ruuskanen Leevi Puputille. Sitten Valtanen, Louhela kaikessa rauhassa, vain alaspäin Kontkaselle. Kontkanen tavoittelee Jääskeläistä, mutta Jääskeläinen ei pääse palloon. Se on avata mahdollisuuden jo vastahyökkäykseen Salpalle, mutta Salpa ei siitä vastaavuuksesta mitään valmista aikaan. Siitä tulee lopulta Kaapun maalivahdin Jesse Peltosen pitkä avaus. Sitten keskellä on kovaa kamppailua. Jani Luoma ottaa alaspäin. Jussila pelaa Valtasen kautta lopulta Kontkaselle. Kontkanen laittaa hienon kierteisen pallon. J.P. Jääskeläinen kamppailee pallosta. Kova kamppailu onkin. Ja lopulta sitten kyllä se meni Salpan pelaajasta. Tuo pallo kyllä yli, eikä... En tiedä, mistä tuomarit aina välillä näitä tilanteita arvoavat, jos ei sitten katso niitä tilanteita, että avaamalla silmät on aika sellainen, aina sellainen perustavanlaatuva juttu, että katsoo tilanteen, kun sitten sieltä tulee kova kontakti. Aika lailla sellainen perstakaus, jonka esittää numero 7 Albion Musashi. Ja hän ihmettelee, että mistä siinä mukaan oli vääräistä ja
kyllähän se ihan selkeä rike oli, ei siinä ole kahta sanaa, kun sitten tullaan jo Juho Salmista tavoitelleen. Mutta Salminen ei saa muuta kuin hankittu omalle joukkueelle heiton tuosta tilanteesta. Heitto tulee heittämään vasenlaita puolustaja Joel Kontkanen. Kontkanen heittää laitaa myöten. Sitten kova vääntää Niklas Kuusio. Kuusio vääntää pallosta ja sitten Salpa puolustus purkaa varmasti vain pallon pois. En tiedä, mitä pitäisi tapahtua, jotta jompikumpi joukkueesta tekisi maalin. Vaatiko se nyt sitten virhettä, niin kuin Salpa vähän onnekkaasti tuon tasoitusmaalin teki? No joo, virheistähän maalit muutenkin tulee. Kyllä tässä on nyt tärkeää saada se pallo vaan sitten, niin kuin mahdollisimman nopeasti, niille nurkille, missä niitä maaleja tehdään, eli tuonne vastustajan puolustuksen. Puolustuspäähän ja sitä molemmat ilmeisesti koko ajan koettaakin. Kaapo tulee matalilla pistoolilla ja Salpa pelaa korkeaa palloa. Tuota, kyllä tämä viimeinen 5 minuuttia tulee tässä sitten vielä. Kyllä tässä saa jännittää molemmat joukkueet, että kumpikaan ei luovuttanut. Ja varmasti ne pari lisäpistettä, mitä voitto toisi tähän yhteen pisteeseen tasurista, niin varmasti lämmittäisi mieltä. Se on selvä se. Kun sitten Kuusion keskitys menee lopulta vasemmalta puolelta ohi ja sitä kautta maalipotku sitten Salpalle. Aaltonen laittaa sen tarkasti. Sitten pelataan keskustaan. Joni Mäkinen pelaa sen takaisin vasempaan laitaan. Emil Engqvist. Mutta sitten tulee epätarkka syöttö. Ja Kaapolla on mahdollisuus jo vasta hyökkäykseen, mutta sellaista ei tule, mutta Kaapo saa sen sijaan tilanteesta rajaheiton. Luoma pudottaa alaspäin. Elias Huntomalaa huudetaan jo tuolta kentälle, eli siinä voisi olla ehkä kenties loppuhetkeen sellainen ratkaisija. Yksi pistosyöttö ja Elias Huntomalaa voitaisiin pelata läpi. Mielenkiintoinen tilanne, kun sitten Salpa hyökkää esikaistaa pitkin. Se tie on nopeasti käyty läpi, kun sitten Kaapolla on mahdollisuus, kun sitten Salminen on tilanteessa, paitsi on puolella, kun se tilanne tilanteeseen menee. Se tyrehtyy vähän liian äkkiä, vastahyökkäystä ei kenellä synty. Sen on fakta, että Salpa on omassa vaihdossa käytettävä. Elias Huntomalan tulo kentälle, se on Kaapo viimeinen vaihto, kun sitten Salpa hyökkäämässä. Tässä ei aleta vapaa potkua, mutta sitten tulee Mikko Valtasen ja syödä syödä sivusta yli. Sitten Tuomertola heittää pallon ja Aaltoselle. Aaltonen laittaa kiertäisen keskustaan. Peruskaan seinä, mutta kaksopalla Salpa. Sitten Peltola. Sitten se tulee joka kaukosupaikoskaan numero 5 ja 5 jatkoa. Mutta se on laukaus. Menee vasemmalle maali. Kun sitten astuu voimaan tämä Kaapon viimeinen vaihto. Ja kentältä otetaan pois. Numero 10 menen Kaapon maalin tehnyt pelaaja. Juho Salminen ja kentälle numero 21 Elias Huntomaa. Eli hyökkäjä. On sitten vähän näitä mielenkiintoisia vihelyksiä juuri näyttää pillistä jaasta jatketaan. Tuon pallon ottaa alaspäin Juola Kontkaselle. Kontkanen tavoittelee vaihdosta Elias Huntomaa ja tuon palloon ennätä. Salpa kahteen rakentaa hyökkäystä ottaa oikealla aika pitkin. Kovaa kamppailua ja lopulta tilanteessa Jakosanen rikkoo. Kaapo saa vapaa potku.
jos ensimmäisellä puolella Salpalolle 12 aiheutettua aukkoa, nyt lukumäärä toisella puolella on 8. Joten aika fyysistä peliä salolaisjoukkue kyllä pelaa. Sitten laitaa pitkin pitkä pallo. Sen voittaa Salpa. Keskialueella kovaa kamppailua. Valtanen, sitten Tenho. On sitten Kontkanen. Kontkanen laittaa päivän korkeimman. Kovaa kamppailua ja nyt sitten unohdetaan hetkeksi se niin sanottu taitojalkapallo, että pelissäkin voi syötellä omilla, että siinä niinku palloa räännittiin ja ruiskittiin sen, minkä Lapikkoista lähti. Kun sitten Santeri Aaltonen jälleen kärjestä tavoitellaan omia pelaajia. Kakkospallo voittaa Salpa. Sitten rakentuu laidasta. Aftab pelaa laitaan. Engqvist tavoittelee takaisin Aftabia. Aftab pääseekin palloon, mutta sitten piuit ovat vähän liikaa. Kaapo voittaa tuon tilanteen. Mutta lopulta sitten Jani Jussila laittaa itselleen vähän liian kovan pallon ja sitten jättää selustaa tilaan. Sieltä tulee Aftabin keskitys ja lopulta Mikko Valtanen tulee keskitykseen ja purkaa tilanteen. Salpan kulmapotkuksi numero 4. Ja tuon kulmapotkun hankkinut pelaaja Huskar Aftab myös tätä kulmapotkua antava. Kun loppuhetkiä pelataan. Ja se on Jesse Peltoselle helppo pala. Se tulee suoraan tuohon viitosen alueen keskelle ja sitten Jesse Peltonen avaa pitkällä. Järjestetään vaan Niklas Kuusiota, mutta Kuusio ei tuohon paloon ennätä. Santeri Aaltonen ennättää, ja, mutta Santeri Aaltosen syöttö on epätarkka. Kaapu pääsee vastahyökkäykseen hyvällä jalkapohjasyötöllä. Kuusio tavoittelee Elias Untomalaan. Lopulta Kuusio pääsee uudemman kerran palloon. Luoma ei onnistu pelaamaan omille. Kaapo saa vähän onneksi pallon. Lopulta sitten Mikke Louhela, ja Mikke Louhela lähtee 30 metristä laukumaan. Ja se menee selvästi oikealta ohi. Sitten Aaltosen pitkä avaus keskialueella. Lopulta pallo Kaapon keskuspuolustaja Leevi Puputille. Puputti. Pallo karkaa sivusta yli. Kun lähestytään tämän ottelun viimeisiä hetkiä. Varmasti peliaika on jäljellä sellainen lisäaikoinen ehkä 3 minuuttia. Aaltosen syöttö jää Kaapun pelaajiin. J.P. Jäskeläisen kosketus on kuitenkin kova. Se ei tavoita omia. Schultz, Otto Schultz. Sitten Aftab harhauttelee, pudottaa alaspäin. Mutta Emil Enqvistilläkin alkaa jo killasat näkyä. Väsy painaa ja pallo hänen jalan kautta yli. Sankaria nyt huudetaan. Löytyykö sitä vai tyydytäänkö tässä ristilliseen tasajakoon? Varsinais-Suomen derbyssä Kaarinan poikien ja Salon Paloiden välisessä kakkosen ottelussa. Kun sitten kovaa vääntöä. Untamala pystyy pelaamaan pallon Kuusiolle. Kuusio rauhoittaa alaspäin Jussilalle. Jani Jussila pudottaa alaspäin. Aina maalevat Jesse Peltoselle saakka. Peltonen laittaa pitkää palloa. Keskikaistaa pitkin. Kun sitten kuuluu vihellys, mikä varmasti on monien ihmisten mieleen. Nimittäin tämä ottelu päättyy tasatulokseen 1-1. Oliko se, mikä kuvaa tätä ottelua ehkä eniten, vai olisiko kotijoukkue Kaapo ansainnut mielessäsi enemmän? No aina ottelun lopputulos on se, mikä hyvänsä se on se oikea tulos. Ja, mutta maalintekopaikkoihin nähden, niin Kaapolla oli enemmän maalintekopaikkoja. Kenttäpeli oli 50-50, mutta kyllä maalintekopaikkojen valossa, niin kyllä se Kaapolla olisi sitten jonkunnäköinen työvoitto sitten kuulunut. Mutta yksi varmaan tyydyttää ainakin Kaapoa. Kaapo pelaa teki 2 maalia, mutta lopputulos 1-1. Niinpä. No näin tällä kertaa. Kiitoksia jälleen seurasta ja toivotaan kaikille mukavaa viikonloppua ja palataan taas ääneen ja kuuluviin, kun seuraava Kaapon kotiottelu on. Ei muuta kuin nyt mukavaa illan jatkoa. Moi moi!